No niin, tervetuloa vaan kaikki lämpimästi liikeaisti ja CP-vammavebinaariin. Olen Lissu Kiviniemi, CP-liiton viestintäpäällikkö, ja täällä tsekkailemassa esimerkiksi chat-ruutua, johon toivomme, että kirjoittelette sitten koko tämän webinaarin ajan kysymyksiä. Ja Ari ja Julia ja Helena vastailee sitten mahdollisesti myös chattiin, mutta sitten lopuksi meillä on 15 minuuttia vielä aikaa varattuna kysymyksille. Mutta ensimmäisenä puhujana meillä on professori Harri Piitulainen, joka on tutkinut CP-vammaa jo pitkään. Eli olepa hyvä, Harri. Joo, kiitos ja hyvää huomenta kaikille. Lähdetään liikkeelle tällä mun alustuksella. Eli tänään aiheena oli ihmisen liikeaisti ja sen toiminnan mittaaminen ja merkitys CP-vammassa. Eli nämä on ne aiheet, mistä mä puhun tässä. Eli ekaksi mietitään, että mitä se liikeaisti on ja sitten, että miten sitä voidaan sitten mitata tai tutkia tarkemmin. Ja sitten, että mikä rooli sillä sitten CP-vammassa mahdollisesti voisi olla. Ja tosiaan olen tällä hetkellä täällä Jyväskylän yliopistossa professorina, liikunnan neurotieteen professorina, liikuntatieteellisessä tiedekunnassa. Ja sen lisäksi edelleen affiliaatio tuonne Aalto-yliopistoon, missä työskentelin aikaisemmin ja siellä itse asiassa aloitinkin nämä CP-tutkimukset yhdessä sitten tuon liikelaboratorion kanssa tuolta uudesta lastensairaalasta Helsingistä, missä on edelleen myöskin biomekaniikan asiantuntijana. Työskentelen myös siellä. Ja johdan tämmöistä ihmisen liikejärjestelmän neurotieteen tutkimusryhmää, joka kattaa tällä hetkellä suurin piirtein 12 väitöskirjatutkijaa ja yhden tutkijatohtori. Kaikki ihan päätoimisesti tee väitöskirjaa, mutta suuri osa kuitenkin. Ja me käytetään meidän tutkimuksessa hyvin laajasti erilaisia aivokuvantamis- ja stimulaatiomenetelmiä. Tutkitaan nimenomaan just tätä ihmisen liikejärjestelmää ja proprioseptiikkaa, eli tämä liikeaisti on ollut meillä keskiössä jo pidempään. Sen aivoperustaa pyritään myös selvittämään. Mutta mun tausta itse asiassa on biomekaniikassa, eli liikuntabiologiassa. Ja senpä takia meillä on ryhmässä paljon tämmöisiä biomekaanisempia mittareita, kävelyanalyysiä ja tasapainoa ja monenlaisia muita mittareita. Ja ollaan sitten sen lisäksi vielä kehitetty just tähän proprioseptiikkapuolelle niin sekä aivokuvantamiseen että sitten tänne suorituskyvyn mittaamiseen erilaisia uusia mittareita ja menetelmiä, koska niitä ei ole yksinkertaisesti ollut olemassa. Että jos me halutaan tutkia liikeaistia, niin meidän on pitänyt kehittää siihen myös välineitä. Mutta näistä tulee pikkasen lisää tässä puheen aikana. Sivutaan näitäkin tutkimusaiheita. Ja ihan alkuun esittelen tämän missä mun osalta lähti liikkeelle CP-vamman tutkimus. Käynnistettiin tämmöinen CP-projekti, tai aikanaan akatemia tutkijarahoituksen sitä varten. Ja siinä oli muun muassa Helena, joka puhuu tänään, niin oli tärkeässä roolissa sitten yhteistyökumppanina, kun sitä haettiin ja suunniteltiin, eli Helena Mäenpää. Ja tässä meidän tarkoitus oli nimenomaan selvittää näiden motoristen ongelmien aivoperustaa CP-vammassa tämän liikeaistin kannalta, eli tämän proprioseptiikan kannalta, ja kehittää näitä uusia menetelmiä, mitä just tuossa jo mainitsinkin, että miten me voidaan tarkemmin ja objektiivisemmin sitten tutkia myös tätä. Ja se sisälsi hyvin paljon siellä sairaalan päässä liikelaboratoriossa mittauksia, toimintakykymittauksia, sekä kävelyä, tasapainoa, että tämmöisen ison patteriston erilaisia tuntoja, motoriikka, käden taitotestejä ja niin edelleen. Ja sitten testattiin myös kognitiota, eli kognitiivisia kykyjä. Ja isona osana tätä laajaa mittauspatteristoa oli sitten aivokuvantaminen sekä magnetoenkelografialla, eli MEG:llä ja toiminnallisella magneettikuvauksella,
ja ihan rakenteellisella kuvauksella myös, josta Julia kertoo tänään vähän lisää tästä rakennepuolesta, mitä löydettiin. Ja yhteensä 28 yhteydenottoa oli ja 67 osallistui ja sitten vähän eri tavalla eri osioihin, mutta sitten loppujen lopuksi reilu 30 oli sitten molemmissa ryhmissä käynyt kaikki mittaukset läpi, mikä oli sitten meidän minimitavoite tässä projektissa. Ja siitä on sitten nyttemmin saatu jo paljon raportteja ja tuloksia ulos. Niitä sivutaan tässä myöhemmin. Ja tässä itse asiassa on se meidän ryhmä, joka sen aloitti 2017. Oli se ensimmäinen aloituspalaveri, missä lyötiin lukkoon nämä asetelmat, tutkimusasetelmat. Ja tässä on sitten vuosittain tai jopa kaksi kertaa vuodessa aina kokoonnuttiin tällä isolla tiimillä. Ja tämä on sitten 2021 ja 2022 kokoonnuttiin vielä pohtimaan näitä meidän tuloksia ja niiden analyysiä. Ja tässä on esimerkkejä sieltä mittauksesta, mitä tehtiin. Kävelyanalyysi voi olla monelle tuttukin. Tässä on käynyt tuolla liikelaboratoriassa. Ja sitten tällaisia erilaisia stimulaattoreita, niin millä yksinkertaisesti vaan liikutetaan jotain tiettyä raajaa ja siitä lähtee viesti sitten aivoihin ja sitten me pystytään tutkimaan, miten sitä siellä aivoissa käsitellään sitten. Ja sitten oli tosiaan näitä erilaisia tuntotestejä ja muita testejä lisäksi. Ja sitten, kun tämä oli iso projekti, niin tästä sitten poiki sitten myös jatkotutkimuksia. Että esimerkiksi täällä Jyväskylän päässä tehtiin tämmöinen XCP-harjoittelututkimus. Siinä Pedro Valada oli tärkeässä roolissa. Hän teki väitöskirjan siitä ja väitteli itse asiassa 8.3. nyt Jyväskylän yliopistossa. Ja siinä oli hyvinkin tämmöinen intensiivinen 6 kuukauden voimavenyttely ja kävelyharjoitteluinterventio. Ja siellä oli hyvinkin positiivisia tuloksia sitten etenkin yksilötasolla potilailla tai CP-vammaa potilailla. Ja siellä oli lapsia ja nuoria ja jopa aikuisia mukana ja toimintakyky parani kyllä selvästi. Jos se kiinnostaa, niin kannattaa seurata sitä väitöstilaisuutta sitten myöhemmin. Ja sitten on käynnissä tämmöiset Juha-Pekka Kulmalan, täällä on Juha-Pekan sähköposti, voi olla suoraan yhteydessä, jos haluatte tietää siitä enemmän tai tiedätte jonkun, joka haluaisi vaikka osallistua näihin tutkimuksiin. Itsekin olen siinä mukana yhteistyötahona, eli siellä on tämmöistä liikuntakyvyn edistämistä robotiikan tällaisten puettavien exoskeletonien avulla tutkitaan, että kuinka se voi parantaa kävelykykyä harjoittelun myötä. Ja myös sitten tutkitaan tämmöisiä kävelyn taustalla. Kävelyssähän pitää kannatella koko kehoa, niin tutkitaan niitä mekanismeja, mitä siellä taustalla on, että miten CP-vammassa ikään kuin se painon kannattelu, mikä on sen rooli siinä kävelykyvyssä. Ja se on tärkeää. Ja itse asiassa nämä kaikki 3 tutkimusta, mitä tässäkin on, niin ne on hyvin käytännönläheisiä ja sieltä hyvin nopeasti saadaan vielä vinkkejä myös sitten sinne hoitoja. Sairaalaympäristön puolelle myöskin sitten. Okei, enempää. Mutta pohditaan alkuun, että mikä on liikeaisti. Se on useimmille vähän epäselvempi. Me tunnetaan paremmin näkö, kuulo. Ne on ehkä silleen konkreettisempia aisteja, mutta liikeaisti on vähän vaikeampi käsittää, koska se on suurin osa liikeaistin toiminnoista tapahtuu tiedostamatta. Me ei edes ajatella liikeaistia. Mutta aivot kuitenkin koko ajan käsittelee sitä liikeaisti-informaatiota, mitä saapuu aivoihin kehosta. Ja voidaan alkuun tehdä tämmöinen ihan pieni harjoitus, jos te laitatte silmät kiinni ja teillä on vaikka oikealla kädellä ensin, niin silmät kiinni ja sitten etusormella kosketatte nenänpäätä ja sitten heti perään
vasemman käden peukaloa ja teette tätä mahdollisimman nopeasti. Ja sitten vaihdatte äkkiä toisinpäin, niin varmaan huomaatte, että se on aluksi vähän vaikeampaa. Ja sitten jos te avaatte silmät, niin huomaatte, että se on paljon helpompaa. Eli tämän liikeaistin perusteella me pystytään liikkumaan, ja se on siellä taustalla, kertoo aivoihin, että miten, mikä tämä meidän kehon asento ja liike on. Mutta sitten näkökyky on myös tärkeä, että sillä pystytään jopa kompensoimaan, jos on ongelmia jostain syystä liikeaistissa, niin hyvin paljon pystytään kompensoimaan näköaistilla, ja tästä on ehkä hyvänä esimerkkinä se, että jos on liikeaistin ongelmia, ettei esimerkiksi hahmota, miten jalat toimii ja missä ne menee, niin jos kävellään vaikka portaita alas tai ylöspäin, etenkin alaspäin, niin tarjottimen kanssa. Vaikka ei olisikaan mitään ongelmia, niin usein ihmiset rupeaa vähän kurkkimaan sieltä, ottaa näköaistin mukaan, vaikka me selvittäisiin ihan hyvin, jos ei ole ongelmia, niin katsomatta jalkoja. Eli se tapahtuu sitten liikeaistin perusteella. Ja esimerkkinä voisi olla, että jos olette jossain ihan pimeässä huoneessa, yöllä heräätte, niin liikeaistin avulla me pystytään kuitenkin liikkumaan, vaikka me ei nähtäisi mitään. Ja toki, jos on sokea ihminen, niin näkövammainen ihminen, niin silloin hyvinkin paljon sitä huomiota keskittyy enemmän siihen liikeaistiin, mutta tavallisesti se keskittyy enemmän tähän näköön sitten, kun me liikutaan se, että mitä me halutaan tehdä, mutta sitä aivot saa liikeaistin avulla tavallaan sen tarvittavan tiedon, että se pystyy ohjaamaan meidän lihaksia ja raajoja. Ja proprioseptiikka, se on sama asia kuin liikeaisti. Liikeaisti, eli itse suomen kielessä käytän tätä liikeaistia. Toinen on sitten asentoja liikeaisti. Eli liikeaisti on ehkä vähän selkeämpi. Se sisältää myös sen asennon, koska meidän asente ei koskaan ole itse asiassa staattinen. Se on koko ajan pienessä muutoksessa, vaikka me ajatellaan, että me istutaan paikallaan, niin me huojutaan kuitenkin pikkasen meidän lihakset. Lihastoiminta ei ole robottimaisen tasasta, vaan se on jatkuvaa säätelyä aivoilta, että se pystytään ylläpitämään jotain staattistakin asentoa. Ja se, mistä tämä proprioseptiikka ja ylipäätään tämä ymmärrys tästä aistista niin lähti liikkeelle, niin Charles Bell jo parista vuotta sitten mainitsi tämmöisen, tai sanoi näin, että liikettä ohjaa tunne lihaksen tilasta. Eli hän kutsui tätä kuudenneksi aistiksi, eli tavallaan meidän liikkeitä ohjaa se tunne siitä lihaksen tilasta. Ja jos te laitatte silmät kiinni, niin te voitte aistia eli tuntea sen, että missä asennossa tai missä päin tätä tilaa teidän vaikka käsi on. Ja tämä kaikki täytyy tehdä koko ajan aivojen joka ikisen osan kehosta kohdalta, mutta me pystytään tahdonalaisesti vaan kiinnittämään huomiota siitä vähän rajatummin. Ja ehkä juuri tämän takia se on jäänyt tutkimuksessakin vähän taka-alalle, koska huomio on ollut siinä motorisessa ohjauksessa, miten aivot ohjaa liikkeitä, mutta ei ole otettu sitä huomioon sitä niin kuin aistien merkitystä siinä motorissa ohjauksessa, koska aivothan ei pystyisi ilman aistipalautetta tekemään minkäännäköistä suunnitelmaa, että miten liikkua. Jos aivot ei tiedä, missä asennossa keho on, niin se on aika mahdoton tehtävä. Ja sitten vähän myöhemmin, no runsas 100 vuotta sitten, Charles Sherrington oli tämmöinen pioneeri, fysiologi, ja hän itse asiassa määritteli tämän termin proprioseptiikka tai proprioseptorit, ja hän mainitsi, että liikeaistissa keho itse toimii ärsykkeenä sen aistin elimille, eli näille proprioseptoreille. Eli meillä on nyt täällä kehossa tämmöisiä proprioseptoreita, eli ne on tämmöisiä aistin elimiä, mekanoreseptoreita, eli ne aistii mekaanisia muutoksia lihaksissa, jänteissä, nivelissä ja ylipäätään pehmytkudoksissa myös. Ja tämä ajatus siitä, että
keho itse toimii ärsykkeenä, eli kun aivot käskee lihaksia supistumaan ja meidän käsi liikkuu, niin silloin tavallaan se aivojen oma toiminta mitataan ja siitä tulee tieto aivoihin. Ja sitten sitä verrataan aivoissa siihen, mikä se suunniteltu liike oli. Ja itse asiassa se on motorisen oppimisen perusta. Eli aivot ennustaa, miten sen liikkeen pitää mennä, ja sitten nämä aistielimet kertoo aivoille, että miten se liike itse asiassa toteutuu. Ja sitä pystytään sitä aivoissa vertaamaan tätä ikään kuin virhettä, että miten, että oliko se semmoinen liike, mikä suunniteltiin, ja jos ei ollut, niin sitä hienosäädetään. Ja itse asiassa tätä tapahtuu koko ajan, että se ei, meidän liikkeet ei ole koskaan valmiit. Me voidaan aina oppia niissä paremmiksi, ja toisaalta myös voidaan unohtaa osittain sitä, etenkin tämmöistä hienomotoriikkaa, että siinä menee hetki, että taas pääsee mukaan johonkin eriytyneeseen taitoon. Ja näitä proprioseptoreita, niin tosiaan on siellä lihaksissa, jänteissä, nivelissä, ihossakin. Eli itse asiassa osa ihossa tuntoaistiin liittyvistä reseptoreista, ne on kanssa mekanoreseptoreita, niin aktivoituu, kun iho venyy. Esimerkiksi kun kättä venytetään, tai siis sormia liikutetaan, niin täällä iho venyy, ja siitäkin tulee tieto aivoihin, että miten tai missä asennossa. Eli aivot on mestareita tai mestari tulkitsemaan tällaista sensorista palautetta. Ja tämä kaikki on opittua, eli meidän aivot on oppinut tulkitsemaan näiden reseptorien aistinelinten lähettämään informaatiota, että mitä se tarkoittaa, kun nämä aistinsolut täällä aktivoituu tietyllä tavalla. Ja tosiaan nämä proprioseptorit, ne mittaa tämän meidän liikejärjestelmän, liikejärjestelmän sisäistä tilaa, eli mikä se asento on ja mitä tapahtuu, ollaanko me liikkeessä ja niin edelleen. Ja tämä proprioseptiikka, eli liikeaistissa, on rajattu, Sherrington rajasi sen jo aikoinaan tietoisiin aistimuksiin. Eli meillä on sen lisäksi paljon mekanoreseptoreita eri puolilla eri elimissä. Esimerkiksi verisuonten seinämissä on mekanoreseptoreita, jotka mittaa, miten verisuonen laajenee, minkälainen paine kohdistuu verisuonen seinämiin. Mutta sitä me ei pystytä aistimaan. Eli se tietoinen aistiminen siltä osin puuttuu, mutta se on tärkeää tietoa aivoille ja keskushermostolle, jotta pystytään säätelemään tiettyjen elimien toimintaa. Ja sitten nämä tietoiset aistimukset, niin proprioseptiikka, liikeaisti ei ole vain yksi aisti, vaan meillä siihen pohjautuu useampia aisteja. Esimerkiksi me voidaan nimenomaan tämä rajan asento ja liike tunnistaa, se on ehkä se helpoin ymmärtää. Ja toisaalta tämäkin on helppo ymmärtää, tämä tensio tai voima, eli kuinka paljon me tuotetaan voimaa. Puhutaan sense of effortista esimerkiksi. Ja väsymys, lihasväsymys, sekin me pystytään aistimaan. Eli kaikki tämä tapahtuu liikeaistin avulla. Eli esimerkiksi jos me nostetaan joku paino, niin me pystytään arvioimaan, onko se kevyt vai painava. Ja tämän tyyppisiä aistimuksia. Ja tosiaan sitten myös ponnistelun taso, jos me oikein yritetään ponnistella kovaa, niin me pystytään sekin aistimaan. Tai jos me ponnistellaan kevyemmin, niin pystytään erottelemaan näitä ja tasapainoja ja niin edelleen. Ja jopa kehollisuus, eli se, että me ymmärretään, että me ollaan erillinen asia muusta maailmasta, pohjautuu proprioseptiikkaan osaltaan. Eli keho pystyy, tai itse asiassa se, että me ymmärretään, että meillä on keho ja se keho on tietyssä tilassa, niin se mahdollistaa sen, että aivot pystyy ymmärtämään, että me ollaan itsenäinen osa tätä maailmaa. Sitten sen lisäksi meillä on proprioseptoreiden lisäksi, voidaan jakaa nämä niin kuin näitä sisäistä tilaa mittaavia sensoreita, mutta sitten on eksteroseptoreita, eli ne mittaa ulkoisia ärsykkeitä. No, näkö tuli mainittua, mutta sen lisäksi myös ihossa on paljon mekanoreseptoreita myös,
eli tunto, ja ihohan mittaa sitä, tai ne sensorit reagoi siihen, että tulee joku ulkoinen voima, joka, jos joku toinen vaikka koskettaa teitä selkään, niin te tunnette sen. Ja tämä on tärkeää, että tämä meidän aivot ja liikejärjestelmä pystyy erottelemaan nämä itse tuotetut voimat kehoon kohdistuvista voimista ja sillä tavalla pystyy toimimaan täällä ympäristössä. Eli me pystytään ymmärtämään, että, tai aivojen pitää ymmärtää se, että mikä on esimerkiksi lattiasta kehoon kohdistuva voima, kun me kävellään ja kuinka paljon me tuotetaan itse voimaa, että me liikutaan eteenpäin. Elikkä se, ja sekin liittyy siihen kehollisuuteen tavallaan, että meidän pitää, aivoilla pitää olla mekanismit, joilla se pystyy mittaamaan näitä eri asioita, jotta pystytään liikkumaan. Ja tässä on nyt esimerkkinä tämmöinen, mekin ollaan käytetty tutkimuksessa tämmöistä painelevymittausta, eli sillä pystytään mittaamaan hyvin tarkasti jalkapohjan painejakaumaa, vaikka kävelyn tai tasapaino seisomisen aikana. Ja tämä, se on dynaaminen, eli tässä näkyy tämmöinen pieni viiva, eli missä se paineen keskipiste on kulkenut kävelyn aikana esimerkiksi. Eli koko ajan, kun me kävellään, niin meidän jalkapohjan mekanoreseptorit lähettää viestiä aivoihin siitä, että miten se kävely edistyy ja miten jalkaterää käytetään kävelyn aikana. Ja sitten kun ihmisen aivot on oppinut tämän kävelyn optimoinut sen tiettyyn tapaan, niin sitten aivot ymmärtää, että nyt kaikki menee niin kuin suunniteltiin, kaikki on ok, jatketaan kävelyä. Mutta sitten jos jotain yllättävää tapahtuu, niin itse asiassa silloin tämä liikeaisti pomppaa meidän tietoisuuteen. Jos me astutaankin yhtäkkiä kuoppaa, mitä me ollaan huomattu, tai maa pettää alta syystä tai toisesta, vaikka pehmeällä hangella kävellessä näin talvella, niin siinä tapauksessa meidän liikeaisti kertoo hyvin nopeasti aivoille, että nyt on tapahtunut jotain outoa, jalka on mennyt vähän liian pitkälle, ja aivot ja jopa selkäydin tasolla tulee tällaisia heijasteita, jotka sitten korjaa sen asennon hyvin nopeasti. Ja siinä kohtaa me voidaan aistia, että okei, nyt jalka petti. Ja se perustuu siihen liikeaistiin nimenomaan. Ja kertoo siitä, että tämä aisti toimii jatkuvasti siellä taustalla, vaikkei mistä ajatella. Ja tosiaan näitä on, en mennä kauhean syvälle tähän, mutta ihan nämä pääproprioseptorit, eli ne aistinelimet, niin tärkein on ehkä tämä lihaspindeli. Niitä on aika paljon, vähän riippuu lihaksesta. Toki meillä on hyvin erilaisia lihaksia, mutta niitä on jopa yli 1000 kappaletta lihaksia. Se on täällä tämän lihassolujen väleissä on tämmöisiä sukkuloita. Puhutaan tämmöisistä spindeleistä, eli sukkuloista. Ja tämä on nimenomaan tämmöinen aktiivinen aistinelin, eli sitä myös hermotetaan, eli se menee tämmöisiä gammamotoneuroneita. Sama tapa kuin lihassoluja aivot pystyy aktivoimaan hermotuksen kautta, niin nämä aistinelimet liikkuu sen lihaksen supistumisen mukana ja pidentymisen mukana, ja se herkistää ne lihakset, tai tämän lihaspindelin, ja sillä tavalla se pystyy reagoimaan hyvin nopeasti ja tarkasti ihan mikrometrin muutoksiin siellä lihassolupituuksissa. Ja se mittaa sekä sitä muutosnopeutta ja sitten tämmöistä vähän staattisempaa pituutta. Siellä on kaksi erilaista palautehermoa, mitkä sitten menee aivoihin päin ja kertoo sitten vähän eri asioista. Mutta ei siitä sen tarkemmin tarvitse puhua. Ja sitten on tämä niin sanottu voimasensori, eli mittari, kolkinjänne-elin, eli se mittaa nyt sitten lihaksen tuottamaa voimaa, ja se on usein täällä jänteen ja lihassolujen yhtyväpinnassa täällä pääosin kuitenkin täällä lihassolujen väleissä ja sidekudoksessa, eli useinhan meidän lihakset ei ole pelkästään suoraan lihassolut kiinni jänteessä, vaan siellä menee erilaisia kalvorakenteita, missä näitä sitten on näitä jänneelimiä, ja niitä on aika paljon, että niitä on
6 jänne-elintä per motorinen yksikkö, ja kun motorisia yksiköitä, eli ne on niitä pienimpiä ohjattavia yksiköitä siellä, mitä aivot pystyy aktivoimaan lihaksessa, niitä on kuitenkin satoja per lihas, niin niitä on sitten useita satoja, jopa tuhansia näitä per lihas, näitäkin sensoreita. Ja tämä on sen takia hyvin alueellisesti tarkkaa, eli pystyy periaatteessa aivot tietää, miten tai saa palautteen siitä, että miten kukin motorinen yksikkö aktivoituu ja toimii meidän lihaksissa. Ja tämä on hyvin yksinkertainen reseptori, eli kun lihas tuottaa voimaa, niin täällä on tämmöisiä kollageenisäikeitä, jotka sitten puristuu venyessään tämän hermon aksoniin, ja se aktivoi sen aksonia mekaanisesti. Ja tässä nähdään, kun voima kasvaa, niin sen aistinelimen syttymistiheys kasvaa, ja sen perusteella aivot pystyy sitten laskemaan, että nyt tuotetaan paljon voimaa. Ja sitten lisäksi meillä on nivelreseptoreita. Niitä on sitten erilaisia, ja niitä on, tässä nyt on polvinivel kuvattu, mutta meillähän on täällä paljon erilaisia sidekudosta ja nivelkapseli ja ligamentteja ja niin edelleen. Ja siellä on sitten erilaisia tämmöisiä jänne-elimiä tai tämmöisiä, no, mekanoreseptoreita ne kaikki on. Ja osa on sitten tämmöisiä vapaita hermopäätteitä, mutta näille ehkä yhteistä kaikille on se, että ne ikään kuin mittaa sitä niveleen kohdistuvia voimia, mutta etenkin semmoisia epänormaaleita voimia. Eli jos nivel joutuu outoon asentoon, niin se kertoo keskushermostolle nopeasti, että nyt sitä venytetään liikaa tai nyt se on huonossa asennossa. Se kohdistuu vääränlaista voimaa, niin sitten aivot pyrkii sitten korjaamaan tilanteen ja rentouttamaan sen nivelin. Ja taas tuosta video pyörimään. Ja nyt jos ajatellaan CP-vammaa, niin yksi hypoteesi tai ajatus, mikä meillä oli, niin oli se, että kun tiedetään, että aivoihin tulee jopa 10 kertaa enemmän tätä tuntopalautetta ja liikeaistipalautetta, mitä sieltä sitten lähtee tätä motorista ohjausta. Eli niitä aksoneita on 10-kertainen määrä vähintään. Ja tällainen robotiikkatutkimus, niin se on kertonut meille, että jos me halutaan rakentaa tällainen robotti, mikä pystyy itsenäisesti liikkumaan, niin se itse asiassa tarvii tosi paljon tietoa ympäristöstä ja itse siitä robotista, että se on vakaa. Ja sama koskee ihmistä, koska me liikutaan kahdella jalalla, niin se vakausvaatimus on aika suuri. Ja nyt jos tässä aivoihin saapuvassa liikepalautteessa on siellä selkäydin tasolla tai ihan periferiassakin mahdollisesti ongelmia, niin silloin aivot ei saa tarpeeksi tätä palautetta. Tai se on jollain tavalla puutteellista. Tai sitten voi tietenkin olla, että sitten täällä aivoissa on sen käsittelyssä ongelmia. Ja nämä oli ne meidän hypoteesit, kun me lähdettiin tutkimaan. Ja me ollaan hyvin paljon keskitytty tähän aivopuolen tapahtumiin tässä yhteydessä. Tulevaisuudessa nyt jatkossa me tutkitaan yhä enemmän sitä, että mikä on se aistimuskyky ja mikä on mahdollisesti se perifeerinen rooli siellä. Mutta jos CP-vamma ajatellaan, niin se aivoleesion vamman vaikutus tietenkin voisi ajatella, että se kohdistuu enemmän tänne aivojen puolelle, mutta yhä enemmän nyt on uusia tutkimuksia, että se kasvun ja kehityksen, jos on aikainen aivovaurio, niin se voi vaikuttaa myös kasvun ja kehityksen aikana hyvinkin paljon myös täällä selkäydin tasolla. Ja mahdollisesti jopa ihan sinne periferian eli lihasten tasolle myös näiden aistinelinten toimintaan. Okay. Mutta no, tämä tulikin jo sanottu, että proprioseptiikka se säätelee jatkuvasti meidän liikkeitä, korjaa liikkeitä, hienosäätää
rytmittää liikkeitä. Eli se on hyvin tärkeää esimerkiksi jossain urheilussa korkeushypyssä, että saadaan just oikea-aikaisesti ponnistusosumaa kohdalleen, niin se selkäydintason heijasteet siellä on hyvin tärkeitä ja on nimenomaan motorisen oppimisen perusta. Että jopa tämmöinen ei enää niin nuori aloitteleva rullalautailija voi oppia uusia temppuja hyödyntää liikeaistia ja sitä pystytään myös harjoittamaan. Jos me haastetaan sitä liikeaistia, niin sitä pystytään harjoittamaan, niin kuin tässä kuvassa on hyvin äärimmäinen haaste. Ja miksi sitten liikeaisti tosiaan voisi korostua CP-vammassa? Ja me tiedetään, että liikeaisti se kehittyy varhain aivoissa. Eli meidän herkkyyskausi tälle liikeaistin kehittämiselle, se on siellä ennen syntymää ja siitä semmoinen vuoden verran. Ja tässä on nyt kuva 2-kuukautisesta vauvasta, joka on hyvin motivoitunut, tai video, hyvin motivoitunut harjoittamaan tätä liikeaistin ja aivojen liikeohjauksen integraatiota eli yhdistämistä. Eli se liikeohjaus itse asiassa perustuu siihen, että se integraatio pystytään yhdistämään aivoissa tämä aistipalaute siihen liikkeiden suunnitteluun. Ja tässä vaiheessa se on jo hyvin pitkällä, vaikka ollaan vasta 2-kuukautisia. Eli siellä on hyvin paljon jo tapahtunut aivoissa. Eli tässä kuvassa täällä alhaalla näkyy tämä myelinisaation kehittyminen, joka kertoo siitä, että miten tavallaan nämä hermostoyhteydet on ikään kuin kypsyneet, eli niistä on tullut nopeita ja vahvoja niistä yhteyksistä. Ja tässä on syntymän ajan hetki, niin jo suurin osa tästä tapahtuu jo ennen syntymää, eli lapsi tai siellä sikiöaikana liikutaan jo paljon, ja se jo silloin lähtee kehittymään tämä tunto- ja liikeaivokuoren toiminta hyvin vahvasti. Ja se näkyy tässä myelinisaatiokartassa hyvin, eli nämä tummat alueet on aikaisin tai vastasyntyneen myelinisaatiota on tutkittu aikanaan. Ja tämä sitten lähtee, tämä herkkyyskausi ikään kuin loppuu täällä jossain vuoden paikkeilla. Toki sitä varmasti jonkin verran tapahtuu myöhemminkin, mutta se on aika ikään kuin vakiintuu. Eli aivoissa on vaikeampi sitten, jos nyt sitten tulisi myöhemmin jotain ongelmia esimerkiksi näille alueille, niin se ei ole niin mukautuvainen kuin sit muut aivoalueet voisivat olla. Joten tämä on ehkä yksi perimmäinen syy, miksi sitten, jos tällä aikavälillä täällä tapahtuu jotain näillä alueilla tai niihin vaikuttavilla alueilla. Ja itse asiassa tämä liikeaistipalaute, vaikka se pääasiassa menee tänne primaarisille sensorimotorisille alueille, niin sitä menee ympäri aivoja hyvinkin laajasti ja ikään kuin meidän liikeohjauksessa koko aivot on tavalla tai toisella mukana. Eli oli se vaurio sitten missä tahansa, niin se enemmän tai vähemmän voi vaikuttaa myös liikeaistin toimintaan ja motoriseen ohjaukseen. Mutta toki tietyt alueet on varmasti herkempiä sitten aiheuttamaan tietyn tyyppisiä oireita. Ja se on itse asiassa iso haaste, että tämä CP-vamma on hyvin heterogeeninen ryhmä, ja se on tutkimuksellisesti haasteellista, koska ne oireet ja syytkin voi olla hyvin erilaiset eri potilaille. Ja tosiaan, niin kuin taisin jo mainitakin, että liikeaisti on aivojen liikeohjauksen perusta ja motorisen oppimisen perusta. Ja samainen herra Sarrington mainitsi, että liikkuminen on kaikki, mitä ihmiskunta voi tehdä. Tähän lihas on ainoa toteuttaja. Oli kyse sitten tavun kuiskaamisesta tai metsän kaatamisesta. Eli itse asiassa jopa näköaisti, niin lihakset on ohjaa meidän silmiä, niin ja puhe on motorista toimintaa, eli lihasten aikaansaamaa. Senpä takia meillä on hyvin paljon erilaisia lihaksia, jopa 640 lihasta. Ja iso osa meidän painosta on siihen, että ne on tärkeitä, mahdollistaa tämän vuorovaikutuksen. Mutta silti
ne prosessit, että kuinka aivot hyödyntää tätä liikeaistimista liikkumiseen, on hämmästyttävän heikosti vielä tunnettu, että tässä on paljon vielä selvittämistä, että miten se oikeasti tapahtuu siellä aivoissa, tämä liikeohjaus ja tämä integraatio. Ja niin kuin sanoin, niin iso osa, tässä on nyt eri motoristi tärkeitä alueita kuvattu sekä aivokuorella että sitten täällä aivokuoren alaisissa rakenteissa ja pikkuaivoissa, että selkäytimessä. Ja sitten täällä on sitten lihas ja palaute sitten tulee sekä selkäytimeen ja kaikkialle aivoihin täältä liikeaistista myös. Ja koska niitä aivovaurio voi olla hyvinkin eri puolilla täällä järjestelmää, niin nämä mekanismit ja oireet voi olla hyvinkin heterogeenisiä CP-vammassa. Sen takia me tarvittaisikin tutkimuksia, joissa olisi riittävän laajasti erilaisia, tai sanotaan, että pystyttäisiin luokittelemaan vielä tarkemmin, että miten joku tietyn tyyppinen aivovamma, miten se vaikuttaa näihin eri rakenteiden toimintaan. Mutta selvää on se, että oli se sitten missä tahansa näistä rakenteista, jotenkin näistä tärkeimmistä rakenteista, niin ne on kaikki yhteydessä toisiinsa ja ne toimii yhdessä, niin vaikutukset on ikään kuin kaikkialla. Ja sitten tämä liikeaistiin nojaava toimintakyky, se on heikentynyt useissa liikehäiriöissä. Yleensä on mitattu nivelen asentatuntoa, liikelaajuutta, sen suuntaa, nopeutta. Ja DCD:ssä kehityksessä koordinaatiohäiriössä on havaittu vajetta. Ja näissä toiminnoissa, Parkinsonin taudissa, dystoniassa, Huntingtonin taudissa, sitten aikuisilla aivohalvauksessa ja CP-vammassa myös liikkeen aistiminen ja nivelen asennon toistaminen. Esimerkiksi tässä on lonkkanivelen tehtävä, eli tässä on käännelty jalkaa ja pitänyt toistaa se lähtöasento. Ja tässä on kontrollit ja diplegia ja hemiplegia potilailla on enemmän virhettä siinä. Toki hekin pystyy sen tekemään, mutta virhettä on vähän enemmän. Eli se ikään kuin toiminta on heikentynyt, mutta sitä on edelleen ja se on hyvä uutinen. Ja niin kuin mainitsin, niin myös selkäydin tasolta on havaittu, että vaikka vaurio on aivoissa, niin selkäytimen kehitys voi muuttua. Eli poikkipinta-ala selkäytimessä ja siellä kulkee nimenomaan tätä liikeaisti- ja tuntopalautetta täällä valkeassa aineessa ja myös sitten motorista ohjausta, niin näitä selkeitä muutoksia nähdään ihan selkäydin tasolla ja se vaikuttaa varmasti sitten osaltaan myös siihen selkäydin tason säätelyyn tässä liikeaistin ja liikeohjauksen integraatiossa. Ja näistä en sano mitään, mutta myös aivoista ollaan löydetty vastaavia muutoksia. Julia puhuu niistä ihan kohta. Sitten miten ja miksi pitäisi mitata liikeaistia? Niin liikeaistio on oleellinen tällaisten erityneiden liikkeiden tuottamiselle, että yksilöllistä kuntoutusta halutaan tukea siinä mielessä, että halutaan tunnistaa, että kenelle liikeaistin kuntoutus olisi tehokasta. Vaikka tosin me ei vielä tiedetä, että minkälaista se liikeaistin kuntoutuksen kanssa pitäisi olla, siitäkin pitäisi tehdä lisätutkimuksia, mutta tarkempi diagnoosi on tavoitteena ja sen mittaamiseksi voidaan mitata liikeaistiin liittyvää toimintakykyä, niin kuin tasapaino ja kävelyn tasaisuutta. Sitten aivojen tasolla me ollaan mitattu tämän järjestelmän toimintaa. Ja sitten liikeaistiin perustuvaa toimintakykyä, eli tämmöisiä just niin kuin nivelen asennon toistamiskykyä ja tämän tyyppisiä tehtäviä voidaan tutkia, mutta ei ole ollut aikaisemmin menetelmää tutkia liikeaistimuksen kynnystä, eli sitä kynnystä, että kuinka nopea liike pitää olla esimerkiksi nilkkanivellellä tässä kohtaa, että me aistitaan sen. Eli tässä koehenkilö painaa nappia, kun hän aistii tämän nilkan nivelen tällaisella hiljaisella laitteella liikuteltaessa. Ja me ollaan havaittu, että tässä nyt ihan vain esimerkkinä,
diplekinen 13-vuotias poika, niin se on jopa moninkertainen tämä kynnys. Eli liikkeen pitää olla paljon nopeampi, että se pystytään aistimaan. Ja tämä on hyvin toistettava testi, ja tämä lupaa nyt hyvää sekä diagnoosin että sitten kuntoutuksen seurannan kannalta. Me voidaan tehdä nyt sitten joku kuntoutusohjelma hänelle ja miettiä, että, tai seurata, että tepsiikö se. Ja tätä kautta me opitaan sitten suunnittelemaan myös tämmöistä yksilöllisempää kuntoutusta. Ja tärkeää, mä hyppään tämän yli, tärkeää tässä on se, että kun me tutkittiin nyt CP-lapsilla, niin me havaittiin, että noin kolmasosa, no tässä oli tosin vain 12 koehenkilöä ja potilasta, niin, mutta noin kolmasosalla oli selkeitä ongelmia tai vajetta tässä liikeaistin kyvyssä, ja se korreloi myös heikompaan tasapainoon, mikä on nyt tietenkin ihan loogista. Mutta ryhmätasolla CP-vammaryhmällä oli heikompi liikeaisti, mutta siellä oli myös paljon näitä potilaita, jotka oli ihan verrokkien tasalla tässä liikeaistin kyvyssä. Eli se ei todellakaan kosketa kaikkia CP-vammapotilaita, ja sen takia tämä vajeen tunnistaminen, se kannattaisi tutkia tarkemmin tällaisella testillä, ja itse asiassa tämä on nyt tulossa tuonne liikelaboratoriolle uuteen lastensairaalaan kliiniseen testiin ja käyttöön ja tutkimuskäyttöön, ja me saadaan sitten tässä ihan lähikuukausina alkaa aineiston keräys, ja saadaan siitä sitten kokemuksia, että kuinka merkittävä asia tämä sitten tulee olemaan CP-vamman hoidossa. Ja mulla taitaa aika olla vähessä loppumassa, mutta se on esityskin loppumassa, niin sen lisäksi, niin kuin mainitsin, me ollaan kehitetty erilaisia stimulaattoreita, joilla me pystytään sitten aivokuvantamisen yhteydessä myös stimuloimaan eri raajoja, sormia, jopa tuntoaistia samanaikaisesti täällä ja liikutuksia. Ja ollaan havaittu, että tämä on CP-vammassa muuttunut tämä aivoissa tämä liikeaistin käsittely, eli se on itse asiassa voimakkaampaa usein mitä ollaan havaittu, ja nimenomaan siellä heikommalla puolella, jos on esimerkiksi hemiplegia potilaita. Ja tämä voimakkaampi aivoaktivaatio voi kertoa siitä, että se on enemmänkin kompensaatiota siihen heikompaan liikeaistin ja liikeohjauksen integraatioon aivoissa. Toki tässäkin on varmasti yksilökohtaisesti paljon vaihteluita, mutta että nämä on ryhmätason tuloksia, nämä kaikki. Ja samaten myös tällaisessa inhibitiossa siellä aivokuorella, joka on tärkeää. Tässä sanotaan, että aivojen tärkein toiminta on inhibitio, eli toimintojen hillitseminen. Ja myös sitten konnektiivisuudessa eri aivoalueiden osalla, niin se on vahvempaa CP-vammassa, ja se voi myös heijastaa siihen, että siellä on tämmöistä kompensaatiota, tai sitten tämä järjestelmä ei ole ihan niin optimoitunut. Eli aivothan pyrkii säästämään energiaa, eli pyrkii tekemään kaiken mahdollisimman vähäisellä energialla, eli ikään kuin optimoimaan nämä neuroverkkonsa, ja tämä on vähän vähemmän optimoitua CP-vamman potilaille. Okei, ja tässä sitten vielä loppujohtopäätökset, eli liikeaisti on ratkaisevan tärkeä aivojen liikeohjauksella, ja meillä on tosiaan tarve tämmöisille objektiivisille ja toistettaville liikeaistimittareille sekä toimintakyvyn että sitten aivojen tasolla mitattuna. Ja nämä mittarit niin tarkentaisi tätä yksilökohtaista hoitoa. Ja edelleen on tämä tiedostetun ja tiedostamattoman liikeaistan käsittelyn yhteys on vielä epäselvää. Eli kun tässä testissä mitataan tiedostettua aistimusta, mutta se nyt näyttää, että se ainakin korreloi hyvin tämmöisiin toimintakykyihin, ja voi olla parempi mittari, mitä ne aikaisemmat mittarit, jotka ei niin suoraan mittaa sitä aistimuskykyä, vaan mittaa sitä toimintakykyä, niin niissä on ollut omat ongelmansa mittareissa, että ne ei ole edes korreloinut keskenään millään tavalla.
Ja tämä vaatii tämä testauspuoli aika paljon vielä kehitystyötä. Okei, mutta kiitoksia mun osalta. Tässä on nyt huomiosta ja sitten myös näille yhteistyökumppaneille. Etenkin tämä liikelaboratorio on ollut tärkeässä roolissa tässä tutkimuksessa tai tutkimuksissa. Kiitos. Mun nimi on tosiaan Julia Jaatola. Mä oon väitöskirjatutkijana tuolla Aalto-yliopistossa neurotieteen ja lääketieteellisen tekniikan laitoksella Harrin ohjauksessa. Ja sen lisäksi mä oon erikoistuva sairaalafyysikko täällä HUSin puolella. Ja Harri puhui enemmän tuosta noista lihaksista ja reseptoreista ja niin poispäin, niin mä siirryn nyt sitten vielä enemmän tänne aivopuolelle. Ja sisällöstä lyhyesti keskityn aika paljon tuohon alkuun tähän ihan perusteisiin, mitä rakenteita meidän aivoissa on, miten niitä kuvannetaan ja mitä aiemmin tiedetään CP-oireyhtymän ja aivojen yhteydestä. Ja sitten toisella puoliskolla esitystäni esittelen tähän väitöskirjatutkimukseen liittyvät osatyöni ja niiden tuloksista pikkasen. Harri vähän puhukin aivoista, mutta lähdetään ihan perusteesta liikkeelle. Eli tässä on kolmessa eri leikesuunnassa esitetty minun aivoni ja siellä näkyy sitten pikkuaivot ja aivorunko. Ja aivorunko vie sitten niitä viestejä sieltä aivoista muualle kehoon. Ja sitten isoaivot, eli tämä muu aivojen osa on jaettu kahteen puoliskoon, eli meillä on oikea ja vasen aivopuolisko. Siellä aivojen sisällä voi erottaa, että tuo kuorikerros, aivokuori, korteksi, on tuommoinen harmaamman näköinen näissä kuvissa. Sitä kutsutaankin harmaaksi aineeksi. Ja sitten se aivojen sisus näyttää tuommoiselta vaaleammalta. Ja sen lisäksi tuolla aivojen sisällä näkyy tuommoisia mustia täpliä. Siellä on aivokammiot, missä on sitten meidän aivoselkäydinnestettä kiertämässä. Ja sen lisäksi tuommoisia erilaisia subkortikaalisia rakenteita. Tämä harmaa ja valkea aineen erotus on aika tärkeä ja omassa tutkimuksessa varsinkin. Eli tuolla harmaalla aineella aivokuorella on paljon näitä hermosolujen ytimiä, soomia ja tuojahaarakkeita, eli dendriittejä. Ja siellä on paljon näitä hermosolujen välisiä yhteyksiä ja paljon viestintää ja ajatellaan, että tämä niin kuin tietoinen ajattelu ja prosessointi tapahtuu nimenomaan tuolla aivokuorella. Ja näitä tämmöisiä hermosolujen keskittymiä on myös tuolla aivojen sisällä noissa vähän tummemmilla alueilla. Ja tämä valkea aine puolestaan on sitten, koostuu pääasiassa näistä hermosolujen viejähaarakkeista. Ja sen tarkoituksena on nimenomaan muodostaa yhteyksiä, tämmöisiä ratoja eri aivojen osien välillä ja myös sitten sinne alaspäin selkäytimen kautta esimerkiksi meidän raajoihin. Ja näitä hermosoluja on aivoissa mieletön määrä ja jokaisella niistä voi olla tuhansia yhteyksiä. Eli vaikka hermosolut sinänsä ei uusiudu samalla lailla kuin jotkut muut kehon solut, niin näitä yhteyksiä kuitenkin koko ajan syntyy, muodostuu, karsitaan ja näin ollen me pystytään ajattelemaan ja muistamaan ja muodostamaan aivoissa tämmöisiä erilaisia kokonaisuuksia ja verkostoja. Harri tästä jo mainitsikin, mutta vielä kertauksena, eli meillä on siellä aivoissa tämmöisiä ratoja, yhteyksiä, mitkä lähtee sieltä aivokuorelta kohti niitä lihaksia. Ja näiden viestien perusteella me pystytään muodostamaan sitten näitä kehon liikkeitä ja lihasten jännitystiloja ja niin edelleen. Ja sitten sen lisäksi meillä toiseen suuntaan lähtee viestejä sieltä tuntoaistin perusteella ja nimenomaan tämän liikeaistin perusteella takaisinpäin sinne aivokuorelle, ja näitä yhteyksiä on tosiaan paljon, ja ne on havaittu, että ne on todella tärkeitä tämän meidän
kehon hallitsemisen kannalta. Näiden viejä- ja tuoja-ratojen lisäksi niin meillä on paljon myös sitten erilaisia lyhyempiä yhteyksiä siellä aivojen sisällä. Ja yksi tärkein on tämä punaisella esitetty rata, joka esittää aivokurkiaista, eli aivokurkiaisen kautta corpus callosum englanniksi, niin pystyy nämä kaksi eri aivopuoliskoa kommunikoimaan keskenään. Ja se on tosi tärkeää nimenomaan vaikka jos ajatellaan tämmöisiä monimutkaisia liikkeitä, missä täytyy käyttää kahta kättä, kahta jalkaa, pitää koko keho tasapainossa, niin on tärkeää, että nämä kaksi aivopuoliskoa keskustelee keskenään myös voimakkaasti. Ja maininnan vuoksi vielä puhuin lopussa tuossa talamokortikaaliradoista, niin talamus ne on tässä aivojen keskellä tuo oranssi alue ja sieltä tuonne aivokuorelle lähtevät rataosuudet on sitten nimenomaan näitä talamokortikaaliratoja. Sen lisäksi, että me pystytään erottelemaan näitä eri aivojen rakenteita magneettikuvauksen avulla esimerkiksi, niin on myös havaittu toiminnallisen kuvantamisen avulla, että meidän eri aivojen osat käsittelee eri tehtäviä. Aivokuori, ja nimenomaan tässä yhteydessä puhun nyt tästä motorisesta ja sensorisesta aivokuoresta, mitkä sijaitsee tuolla aika keskellä päälakea. On havaittu, että nämä kuoret on hyvin jakautuneita myös meidän eri kehon osien hallitsemiselle, eli sekä se motorisen viestin lähteminen että sitten se sensorisen viestin palaaminen tulee hyvin tällaisille määrätyille alueille tuonne aivokuorelle. Ja sieltä nähdään, että jos lähdetään tuolta päälaelta liikkeelle, niin ensin on alaraajat, varpaat, jalkaterä. Sitten tulee vartaloa ja päätä siihen väliin, jonka jälkeen sitten on iso edustusalue kädellä ja varsinkin sormilla. Ja hyvin iso alue on varattu myös sitten kasvoille, huulille, ikenille, missä on paljon näitä tuntoaistireseptoreita. No aivojen rakennetta voidaan tutkia magneettikuvantamisella. On myös muita keinoja, mutta varsinkin tutkimuspuolella ja lasten kohdalla tätä magneettikuvantamista käytetään hyvin paljon. Se on turvallista ja ei säteilevä modaliteetti ja hyvinkin tarkka menetelmä. Ja tällain perinteisellä magneettikuvauksella niin pystytään havaitsemaan näiden eri aivorakenteiden kokoa ja muotoa, erilaisia rakenteellisia puutoksia, jos sieltä vaikka joku osa on todella pieni tai puuttuu kokonaan, jos siellä on jotain isoja vaurioita, epämuodostumia, miten vaikka verisuonisto on rakentunut sinne. Eli hyvin paljon tietoa saadaan. Mut sen lisäksi on nyt tässä muutama 10 vuotta sitten havaittu, että tämmöisellä diffuusiokuvantamisella, diffuusiopainotetulla magneettikuvantamisella pystytään paremmin tutkimaan vielä aivojen valkea-aineen rakennetta. Pystytään ohjelmallisesti mallintamaan näitä eri yhteyksiä ja saadaan tietoa myös siitä, että miten ne oikeasti ne solut on sijoittunut sinne ratoihin. Ja tämän rakenteen lisäksi, niin kuin Haari tuossa esittelikin nopeasti, niin voidaan sitten tutkia tätä aivojen toimintaa toiminnallisen magneettikuvauksen, eli fMRIin avulla, tai sitten esimerkiksi tämä magnetoenkefalografia, MEG. Toiminnallisessa MRIissä me tutkitaan verenkierron vilkastumista, mikä liittyy vahvasti kuitenkin siihen hermosolujen toimintaan. MEGn avulla me saadaan suoraan tietoa siitä hermosoluviestinnästä. No sitten tähän CP-oireyhtymään, eli diagnostisesti usein sitten siellä lapsuudessa otetaan magneettikuva ja usein siellä näkyy sitten joku vaurio, mikä selittää sitten sitä sensorimotorista ongelmaa. Tämmöinen yleisin vauriotyyppi on valkea-aineen vaurio. Seuraavaksi yleisin harmaa aineen vaurio. Sen lisäksi voi olla erilaisia epämuodostumia,
mutta myös sitten 10-15% CP-diagnoosin saaneilla niin ei ole kuitenkaan mitään löydöstä tämmöisellä perinteisellä magneettikuvauksella. Tässä on nämä 6 esimerkkiä meidän tästä tutkimusprojektista. Ensimmäisenä vasemmalta siellä on GMFCS1-tyypin diplegia, missä on normaali MRI, eli hyvin symmetriset noi 2 aivopuoliskoa ja noi aivokammiot, tummat alueet siellä aivojen keskellä, tuommoinen perhosmainen rakenne, niin on tuommoinen aika normaalin näköinen. Sitten siinä ylärivillä keskellä on valkea aineenvaurio, hemiplegia, ja siinä ehkä näkyy vähän toispuoleisesti laajentunut tuommoinen aivokammio. Oikealla ylhäällä harmaan aineenvaurio, myöskin hemiplegia, eli näkyy tuommoinen selvä puutosalue, vaurio tuolla ruudun oikealla puolella, todellisuudessa se taitaa olla aivojen vasen puoli. Ja alarivissä sitten siellä on hemiplegia GMFCS2, diplegia GMFCS1 ja sitten vielä hemiplegia GMFCS1. Eli hyvinkin erilaisia, jos näitä esimerkkejä katsoo, niin hyvin erilaisia vaurioita, hyvin erilaiset sijainnit ja kuitenkin kaikilla on hyvin lievä CP-vamma GMFC1 tai 2 tasoa. Ja usein diplegiaan liittyy symmetrinen vaurio ja hemiplegia on tämmöinen toispuoleinen, mutta sekään ei aina ole ihan näin selkeä asia. Voidaankin siis sanoa, että aivovaurion sijainti ja laajuus ennustaa korreloi sen CP-vamman tyypin kanssa ja CP-vamman vaikeuden kanssa, mutta ei kuitenkaan aina. Ja ikään kuin samanlaisellakin vauriolla, niin toisella voi olla hyvinkin vakava CP-vamma ja toisella sitten lievä. Eli se aivojen muovautumiskyky on aika huikea ja ei oikein ymmärretä, että minkä takia se sitten välillä toimii ja välillä ehkä sitten heikommin. Ja tämä on hyvinkin kiinnostava tutkimusaineisto siinä mielessä, että se antaa tietoa myös sitten ylipäätään siitä, että millainen on, ei vaan CP-vammasta, vaan niin kuin ylipäätään siitä, että millainen on meidän aivojen muovautumiskyky ja miten sitä ehkä voitaisiin, jos sitä ymmärrettäisiin enemmän, niin voitaisiin ehkä sitten jollain tapaa hyödyntääkin sitten siinä kuntoutuksessa. No sitten tähän diffuusiokuvantamiseen yritän lyhyesti selittää periaatteet siellä taustalla. Eli tällä diffuusiolla me tarkoitetaan molekyylien satunnaista liikkumista lämpöliikkeen takia. Eli esimerkkinä on, että jos tiputtaa vaikka pisaran tuommoista jotain väriainetta vesilasiin, niin aika nopeasti se sinne leviää sinne veden sekaan. Ne vesimolekyylit liikkuu siellä niin paljon. Tätä ilmiötä hyödyntämällä niin voidaan sitten tutkia aivoja. Aivoissa näiden vesimolekyylien liikkeeseen vaikuttaa sitten ne kaikki solurakenteet, mitä siellä aivoissa on. Ja täällä valkea-aineen osalta, niin siellä on näitä vahvoja ratoja, hermosolukimppuja. Ja näissä radoissa tätä diffuusiota tapahtuu enemmän sinne kimppujen suuntaan kuin niitä vasten. Eli tuossa on esimerkkinä nyt sitten tämmöinen leikekuva, eli jos ajateltaisiin, että noi valkoiset on niitä ratoja tai putkia, niin nähdään, että ne vesimolekyylit liikkuu enemmän siellä putken sisällä kuin niiden ulos tai sisään siitä putkesta. Ja jos katsotaan toisesta suunnasta, niin vähän samaa asiaa, eli nämä meidän kimput muodostaa tämmöisiä valtateitä tai ratoja, putkistoja, mitä pitkin sitten ne vesimolekyylit helpommin liikkuu. Ja näitä kuvantamalla me pystytään sitten saamaan tietoa siitä, että kuinka paljon sitä diffuusiota suuntaa ikään kuin yhteen suuntaan versus kaikkiin avaruussuuntiin. Ja sitten myös sitä, että kuinka paljon ylipäätään ne vesimolekyylit mahtuu siellä liikkumaan, kuinka paljon semmoisia estäviä rakenteita siellä aivoissa on. Ja tämän ilmiön avulla me voidaan sitten matemaattisesti mallintaa sitä, että missä nämä putkistot, radat menevät ja kuinka ikään kuin järjestäytyneitä tai vahvoja ne on.
Diffuusion kuvantaminen on paljastanut, että tähän CP-vammaan liittyy näiden selkeiden perinteisellä magneettikuvauksella näkyvien muutosten lisäksi myös tämmöisiä valkea-aineen muutoksia. Ja nämä muutokset, mitä on havaittu, niin viittaisi siihen, että myelinisaatio on heikentynyt, aksoneita on vähemmän tai ne on ohuempia. Ja Harrikin mainitsi tuon sanan myelinisaatio, niin siitä vielä lyhyesti. Eli jos mennään tuonne, zoomataan tuonne valkea-aineen sisään, mä oon nyt tuohon esimerkkikuvaan piirtänyt tuommoisia hyvin simppeleitä viivoja, mutta todellisuudessa siis siellä on näitä tämmöisiä hermosolujen näistä aksoneista muodostuvia kimppuja. Ja jokainen näistä aksoneista on kerrostettu tämmöisellä myeliinitupella, mikä auttaa siihen, että ne viestit, sähköiset viestit siellä solujen välillä pystyy liikkumaan nopeasti ja tehokkaasti. Vähän semmoisia eristekerroksia siinä putken ympärillä, eli ne estää häiriöitä ja mahdollistaa sen, että viestit pääsee liikkumaan nopeasti. Ja nämä erot, mitä tässä diffuusiokuvantamisella nähdään, uskotaan, että ne liittyy just siihen, että miten paljon näitä aksoneita siellä on, kuinka koherentisti ne menee samaan suuntaan ja kuinka paljon tätä myeliiniä siellä on siellä aksonien ympärillä. Me ei kuitenkaan vielä tiedetä, että miten nämä valkea-aineen muutokset eroaa eri CP-oireyhtymän tyypeissä, esimerkiksi hemiplegia ja diplegia välillä, tai eri osissa näitä aivoratoja. Eikä me ihan ymmärretään, että miten ne liittyy tähän meidän liiketuntoaistiin tai sensorimotoriseen suorituskykyyn. Saatikka sitten, että ymmärrettäisiin yksilötasollakaan, että jos nähdään joku muutos jossain, että mitä se voisi tarkoittaa yksilön kannalta, siellä asti ei vielä olla, vaan tarvitaan paljon lisää tutkimusta. Sitten tähän väitöstutkimukseen. Toivottavasti tästä alusta jäi nyt jotain käteen siitä, että mitä me kuvataan. Ja miten. Väitöstutkimuksen ensimmäisessä osatyössä keskityttiin tähän aivokurkiaiseen korpuskallosumiin. Eli se on se osa aivoja, mikä vahvasti yhdistää nämä meidän kaksi eri aivopuoliskoa toiseensa, vasemman ja oikean aivopuoliskon. Ja tiedetään ennestään, että tämä aivokurkiainen on pienentynyt CP-vammassa ja että siinä näkyvät muutokset on yhteydessä jollain tavalla myös siihen toimintakykyyn, esimerkiksi johonkin bimanuaaliseen tehtävään tai spastisuuteen. Se ei ole ihan itsestään selvää, että mikä tämän muutoksen aiheuttaa. Esimerkiksi jos hemiplegiassa siellä on toisella puolella aivoja vaurio, niin voi olla, että se ikään kuin terveempi puoli on ottanut niitä tehtäviä niin paljon vastuulleen, että ei ole tarvetta niin paljon siihen viestintään ja sen takia ehkä toi rata ei ole niin vahva. Ja toisaalta se voi myös olla, että koska se rata ei ole niin vahva, niin se ennestään heikentää sitä vammaa. Eli siihen voi olla monta tämmöistä syy-seuraussuhdetta. Mistä me oltiin kiinnostuneita oli tämä ero hemiplegisen ja diplegisen vamman välillä, eli miten nämä muutokset eroaa. Sitä ei ole aiemmin samassa tutkimuksessa tehty. Ja sen lisäksi oltiin kiinnostuneita sitten siitä, että miten tämä rakenne on yhteydessä tasapainoon. Se oli tämmöinen meidän tutkimuksessa esimerkki sitten tästä liiketuntoaistin ikään kuin miten hyvä se on, korreloi sitten sen tasapainon kanssa. Tuossa on artikkelin nimi, jos kiinnostaa mennä lukemaan. Tämä on viime syksynä julkaistu. Siinä näkyy tämmöinen poikkikuva nyt sitten tästä rakenteesta, korpuskallosumista, aivokurkiaisesta. Ja siinä havaittiin, että tämä aivokurkiaisen koko tosiaan oli pienentynyt CP-vammassa. Ja erityisesti tämä meidän tutkimuksessa havaittiin, että tämä oli nimenomaan tässä hemiplegisessä CP-vammassa enemmän
kutistunut tämä alue kuin mitä sitten diplegisessä CP-vammassa, jossa sekin, siinäkin tosin tämä corpus callosumin koko oli pienempi. Sitten tämän koon lisäksi niin me havaittiin nimenomaan tämän diffuusiokuvantamisen avulla muutoksia siellä valkean aineen rakenteessa molemmilla ryhmillä. Ja näitä muutoksia havaittiin lähes koko tämän aivokurkiaisen alueella, mutta nämä muutokset painottu kuitenkin niihin usein osiin sitä aivokurkiaista, mikä yhdistää näitä sensorimotorisia aivokuoria. Tämän poikkileikkauksen lisäksi mallinnettiin sitten tämmöinen valkean aineen rata, joka yhdistää tämän aivokurkiaisen tuonne jalan edustusalueelle sensorimotoriseen korteksiin. Ja tässä radassa havaittiin taas muutoksia sekä hemiplegia- että diplegia-ryhmillä. Ja näytti kuitenkin siltä, että diplegia-ryhmässä nämä muutokset ulottu hieman pidemmälle kuljettaessa kohti aivokuorta. Eli saattaa olla, että se muutoksen ikään kuin laajuus on suurempi kuin sitten hemiplegisessä vammassa. Lisäksi verrattiin tätä aivokurkiaisen rakennetta sitten nimenomaan tähän tasapainoon. Meillä oli sekä tämmöinen staattinen tasapainotehtävä että dynaaminen kävelyssä mitattava tasapaino. Ja havaittiin heikkoja yhteyksiä kyllä tänne tämän aivokurkiaisen rakenteen ja näiden tasapainotehtävien välillä. Ne ei ollut kuitenkaan ihan selkeitä. Pieni otos totta kai, mutta myös se, että meidän tasapainoprosessi on hyvinkin monimutkainen, niin kuin Harri tuossa aikaisemmin sanoi, eli se ei perustu yhteen valkean aineen rataan, vaan siihen liittyy paljon eri aivoalueiden yhteyksiä, joiden pitää samanaikaisesti toimia. Eli se, että jossain yhdessä osassa aivoja nähdään joku muutos siellä rakenteessa, niin se ei välttämättä kerro paljon siitä kokonaisuudesta. Ja toinen asia on myös se, että se voi olla, että tämä liikeaistijärjestelmä on siellä vaurioituneessa aivoissa myös jollain tapaa vähän erilainen kuin sitten terveissä aivoissa. Eli välttämättä ne ihan samat alueet ei yhtä vahvasti sitten olekaan yhteydessä tämmöiseen tasapainosta suoriutumiseen kuin sitten terveille. No sitten siirrytään tähän seuraavaan alueeseen, eli talamokortikaaliratoihin. Ja nämä on just niitä ratoja, jotka nimenomaan tätä asento- ja liiketuntoaistia myös välittää. Ja on havaittu aiemmin, että nämä talamokortikaaliradat on yhteydessä toimintakykyyn CP-vammassa. Tätä toimintakykyä on mitattu muun muassa just asento- ja liiketuntoaistin kannalta, myös tuntoaistin ja motoriikan osalta. Meitä kuitenkin kiinnosti taas tämä, että miten eri CP-ryhmissä nämä muutokset eroaa. Ja sen lisäksi olimme kiinnostuneita siitä, että jos katsotaankin sen koko talamokortikaali ratakimpun sijaan niitä osia, mitkä vie joko sinne jalan edustusalueelle tai käden edustusalueelle, niin onko niissä eroja eri yksilöiden välillä ja miten näiden spesifien ylä- tai alaraajaan liittyvien ratojen muutokset on yhteydessä siihen toimintakykyyn. Ja tämmöistä aiemmin ei ole tehty tämmöistä jaottelua näiden ratojen osalta. Tuossa kuvassa on vähän yritetty mallintaa näitä kahta radan osaa, eli tummempi sininen vie tuonne jalkaterävarpaat jalkaosaan ja vaaleampi sininen sitten tuonne sormien käden alueelle. Tämmöinen tosiaan on tiedossa, että tämmöinen tällä aivokuorella on tämmöinen järjestys näillä eri kehon osilla, jota voidaan sitten hyödyntää, kun mietitään, että miten me näitä ratoja mallinnetaan. Todellisuus oli kuitenkin toinen, eli kun ruvettiin sitten tätä tutkimusta tekemään, niin havaittiin nopeasti, että eihän se näin simppeliä olekaan. Siellä vaurioituneissa aivoissa niin ei meillä ole tietoa, että miten nämä eri edustusalueet on sinne sijoittunut sinne aivoihin.
vaikka se vaurio ei olisikaan näin iso kuin tässä kuvassa, niin silti se sikiön aikana tapahtunut aivovamma on voinut aiheuttaa jotain muutoksia. Ja se keino, millä me sitten tästä päästiin eteenpäin, oli se, että hyödynnettiin sitten tätä toiminnallista magneettikuvausta ja magnetoenkefalografiaa, mitä tässä projektissa oltiin mitattu. Harri näyttikin hyviä videoita, eli tosiaan tuollaisilla passiivliikuttimilla pystyttiin stimuloimaan niitä liiketuntoon liittyviä aivoalueita ja paikantamaan, että missä kohtaa siellä aivoja yksilöllisesti ne sijaitsee. Tässä on muutama artikkeli julkaisu tästä projektista, mitkä liittyy nimenomaan tähän toiminnalliseen kuvantamiseen. Siihen voi palata sitten myöhemmin. Me verrattiin sitten näitä eri menetelmiä tämän talamokortikaaliradan mallintamiseen ensin terveillä lapsilla ja nuorilla. Ja havaittiin, että nämä erilaiset menetelmät saattaa tuottaa hieman eroavia tuloksia sitten näiden ratojen rakenteessa. Eli riippuen siitä, millä menetelmällä me yritetään sitä paikannusta tehdä, niin se sijainti, mikä me saadaan, on vähän erilainen, ja sen seurauksena myös se mallinnettu rata ja se rakenne niin pikkasen eroaa toisistaan. Eli todettiin, että näitä erilaisia paikannusmenetelmiä on käytettävä harkiten myös silloin, kun tutkitaan CP-vammaa. No sitten siirryttiin tähän CP-aineistoon, ja tätä edellisestä artikkelista saatua informaatiota käyttämällä sitten mallinnettiin näitä talamokortikaaliratoja siinä meidän CP-aineistossa, ja havaittiin muutoksia sekä alaraja- että yläraajan ratojen osalta. Tässä on kaksi esimerkkiä. Siinä on HP-hemiplegia siinä vasemmalla ja DP eli diplegia, ja siinä on sitten oikea ja vasen aivopuolisko ja niihin liittyvät radat mallinnettu. Ja oltiin tosi tyytyväisiä, että tämä onnistui tämä menetelmä, ja saatiin tosiaan noita ratoja sieltä mallinnettua. Hemiplegia-ryhmällä nämä muutokset painottu toisen aivopuoliskoon, mutta ei kuitenkaan pelkästään, eli myös siellä terveemmällä puolella havaittiin muutoksia näissä talamokortikaaliradoissa. Diplegia-ryhmällä näitä muutoksia havaittiin kaikissa näissä radoissa kummallakin aivopuoliskolla. Ei ollut niin selkeää eroa, että kummalla puolella ollaan. Ja mielenkiintoisesti ei havaittu selkeää eroa ylä- ja alaraajan ratojen muutosten välillä. Voisi ajatella, että esimerkiksi diplegiassa, missä se oirekuva painottuu sinne alaraajoihin, niin myös ne alaraajaan liittyvät radat olisi enemmän muuttuneita, mutta tämä vaatii vielä lisää tutkimusta, että voidaan tämmöinen tulos vahvistaa. Kiinnostavaa kyllä kaikilla nämä muutokset oli suurempia lähempänä siellä talamusta, eikä siellä kauempana korteksilla. Verrattiin sitten myös näitä ratojen muutoksia tähän sensorimotoriseen suorituskykyyn. Meillä oli manuaalisia käteen liittyviä testejä ja sitten näitä tasapainotestejä myös taas. Ja havaittiin heikkoja yhteyksiä sinne testipatteristoon. Lisäksi me havaittiin korrelaatioita tämmöisen aivopuoliskojen välisen symmetrisyyden tai näiden talamokortikaaliratojen välisen symmetrisyyden ja toimintakyvyn välillä. Eli ei vaan se itse vaurio, vaan myös tämä niin kuin tasapainoilu näiden kahden aivopuoliskon välillä tuntuu olevan tärkeää. Ja sitten katsottiin myös tämmöistä uutta valkea-aineen rakennetta arvioivaa muuttujaa AFD:tä, joka osoitti sitten mielenkiintoisesti, että terveillä verrokeilla, meillä oli tässä tutkimuksessa oikeakätisiä verrokeita, niin heillä oli tämmöistä epäsymmetrisyyttä, mikä ei ole sitten toistunut sitten näissä CP-ryhmissä, mikä voi tarkoittaa, että ehkä tämmöisissä normaalisti kehittyneissä aivoissa ja tämmöisen kätisyyden osalta kehityksessä, niin siihen tuntuisi liittyvän jotain tämmöistä ikään kuin dominoivaa tietyllä aivopuoliskolla, mitä sitten ei havaittu tässä CP-ryhmässä. Yhteenvetona CP-oireyhtymässä on siis havaittavissa muutoksia näissä liikeaistia kuljettavissa radoissa,
Ja tämä diffuusiokuvantaminen tosiaan viittaa siihen, että siellä on sitten näissä aksonien järjestäytymisessä tai siis myelinisaatiossa eroja sitten normaalisti kehittyneisiin verrokeihin. Hemiplegisessä ja diplegisessä oirekuvassa nämä ratojen muutokset oli hieman erilaisia, mutta meidän ryhmät on sen verran pieniä, että ei ihan päästy vielä kiinni siihen, että pystyttäisiin vielä tarkemmin erottamaan. Eli esimerkiksi hemiplegiassakin niitä vaurioita oli hyvin monenlaisia ja samoin diplegisessä ryhmässä. Eli myös se niin kuin, ei vaan se diagnoosi, vaan myös se aivovaurion tyyppi saattaa vaikuttaa tähän ratojen erilaisuuteen. Niin kuin tuossa aiemmin jo mainittiin, niin olisi hirveän hienoa, jos pystyttäisiin tulevaisuudessa tämän liikeaistin osalta tarkentaa meidän diagnosointia tai näiden niin kuin eri vammatyyppien erottelua ja ohjata sitten sitä tarkempaa yksilöllistä kuntoutusta. Ja ehkä tämä tämmöinen magneettikuvantaminen voisi antaa myös tämmöisiä ikään kuin markkereita siihen, että voitaisiin myös seurata sitä, että miten tämä kuntoutus tehoaa. On tutkimuksia, missä on havaittu, että tietyn tyyppinen tehokas, intensiivinen kuntoutus muuttaa näitä aivoratojen rakenteita. Ja lisäksi tämä CP-tutkimus antaa tärkeää tietoa ylipäätään meidän sensorimotorisen järjestelmän kehittymisestä ja muovautumiskyvystä. Ja kiitos vielä kaikille lapsille ja perheille, jotka on tähän tutkimukseen osallistunut. Tämä on tosi tärkeää, että tämmöistä päästään tekemään. Kiitos. Valtavan suuri kiitos, Julia. Tämä myös aivan äärimmäisen kiinnostavaa. Ja se, mitä aivoista saadaankaan vielä selville, niin se tulee varmasti kyllä paljon auttamaan kuntoutukset. Toivottavasti tutkimus tosiaan jatkuu. Ja viimeisenä meillä on Mäenpään Helena, lasten neurologi Ulssista. Ja ole hyvä, Helena. Eli mun aiheena, joo, ensinnäkin kiitokset siis Harri ja Julia. Ihan mahtavat luennot, selkeät, hyvät luennot. No niin, sitten mennään tähän mun aiheena on, mitä CP-kuntoutuksessa on hyvä huomioida. Ja mä puhun ihan lyhkäisesti yleisesti CP:stä ja sitten se, miten mä näen sen CP-problematiikan niin kuin tämän kuntoutuksen suunnasta ja se, mitä se sitten vaikuttaa siellä selkäydin lihastasolla ja mitä kuntoutuksessa sitten pitäisi niin huomioida. Eli nyt kuuluu jostain ääni. Joo, CP-vamma siis on yleisin lapsuus ja liikuntavamma ja kuntoutusta vaativa oireisto ja johtaa aina pysyvään, mutta toimintakyvyn suhteen eriasteisiin liikkumisen asennon ylläpitämiseen ja toiminnan vaikeuksiin, mikä tässä on tullut esiinkin hyvin jo, että ne on hyvin erilaisia. Eli oireet vaihtelee lievästä liikuntavammasta vaikeaan liikuntavammaisuuteen. Ja se on siis kertavaurio aivoissa, mutta koska aivot on muovautuvat, niin ne lähtee muuntumaan heti sen vaurion jälkeen. Ja se, että niitä vaikeuksia sitten, tai ne häiriöt näkyy, muutokset ja sitten häiriöt näkyy sekä liikettä säätelevillä alueilla että myös somatosensorista tietoa käsittelevissä verkoissa. Ja hyvin pitkään ajateltiin, että puhutaan vain liikuntavammasta, mutta tähän liittyy kyllä hyvin paljon erilaisia muita ongelmia ja mikä on ollut kenenkin lapsen hermoverkkojen lähtötilanne ja kognitio, eli miten ne on lähtenyt sitten kiinnostus ulkomaailmaa ja liikkumiseen, että mitkä ne taidot on ollut, miten sitä ne aivot on muovautunut. Mutta tosiaan tässä kyky tiedostaa kehon ja omien kehon osien asentoja sekä liiketiloja. Eli siitä tulee vaikeus, että jos et sä hahmota omaa ittees, niin on vaikea suorittaa niitä yksittäisiä eriytyneitä liikkeitä tai oppia liikunnallisia taitoja. Ja se, että miten tämä sitten vaikuttaa, eli vaurion sijainti,
ja toiminnalliset vaikutukset määräytyy keskushermoston kehitysasteesta, milloin se vaurio tapahtuu ja miten se muovautuminen sen jälkeen sitten lähtee siellä vauhtiin. Ja tosiaan ei ole kahta täysin samanlaisin oireen olevaa CP-vammasta lasta, vaikka me ajatellaan, että me luokitellaan, että on hemejä ja diplegioita, mutta erilaisia ovat kaikki. Muistutukseksi tässä tämä meidän karkean motoriikan toiminnallinen luokittelu, Cross Motor Function Classification -systeemi, eli ykkönen on se, että liikkuu ilman apuvälineitä, ilman rajoituksia, eli pystyy kävelemään portaat ilman tukea ja kantamaan tavaroita. Kolmonen oli se, että itsenäinen kävely apuvälineen avulla sisätiloissa onnistuu, ja vitonen on sitten itsenäinen liikkuminen ei onnistu, että on täysin autettava kaikissa. Ja tässä on vain muistutuksena sitten, että meillä oli tämä sama käden toimintaluokituksesta ja kommunikaatiotoimintaluokituksesta. No tässä on sitten se, että miten me CP-problematiikkaa mietitään, eli primaari syy on se aivovaurio, siis kertavaurio aivoissa, mutta tuossa oikealla näkyy se, että tämä on tämmöisen hollantilaisen Van der Meerin väitöskirjasta, että tämä on nyt niin kuin motoriikan säätelystä, että jos se vaurio on pienellä alueella siellä aivokuorella, motorisella aivokuorella, niin se säätely siirtyy vaan siihen naapuriverkostoon, mutta jos se on isompi vaurio, niin sitten se voi ulottua ihan sinne otsalohkon alueelle, tai jos se on niin iso, että se koko alue vaurioituu, niin se säätely siirtyy kokonaan toiselle puolelle aivoja. Ja meillähän on aikaisemmassa Päivi Nevalaisen tutkimuksessa ja sitten Selja Vallon tutkimuksessa, kun tehtiin näitä motorisia stimuluksia, niin myös käden säätely saattoi olla säilyä sillä omalla puolellaan, ja jalan säätely, siis samalla lapsella, niin jalan säätely saattoi siirtyä toiselle puolelle. No niin, mutta mitä se vaikuttaa? Eli se vaikuttaa moneen asiaan. Mä käyn sitten tarkemmin näitä läpi, mutta se, että se tarkoittaa sitä, että kun tulee aivovaurio ja sieltä lähtee se ylempi liikehermo, niin se liikehermon inhiboiva vaikutus vähenee, eli se on vähän niin kuin se lähtisi kaasupohjassa, ja se sama viesti menee niin kuin selkäytimen läpi sinne koko raajaan tai molempiin raajoihin, vaikka alaraajoihin tai lihakseen, että siellä ei tule mitään eriytynyttä, kun mitä tarkempi liike, niin sitä tehokkaampi pitäisi olla se estovaikutus, semmoinen hillitsevä vaikutus, joka menee sitten, että esimerkiksi olkoon nyt vaikka kyynärpään koukistus, niin se, että kun aivot sanoo, että koukista kyynärpäätä, niin pitää mennä esto muihin lihaksiin ja vastapuolelle ojentajiin. Mutta CP:ssähän näin ei tapahdu, vaan, ja totta kai tämäkin vaihtelee eri asteisina. Ja tosiaan sitten tässä on vielä se, että on se puutteellinen sensoriikka, joka vaikuttaa sitten siihen toimintakykyyn. Eli jos ajattelee, että CP-lapsi syntyessään, hänellä on aivan normaali selkäydin, hänellä on aivan normaalit hermolihasyhteydet, hänellä on aivan normaalit lihakset, hänellä on aivan normaali luusto, niin se käyttö muovautuu, miten se toimintakyky sieltä tulee, niin se muovaa jopa niitä luita. Eli olkoon nyt vaikka diplegia, niin alaraajoissa reisiluu lähtee kiertymään sisäänpäin, koska lihakset vie sitä, lonkan lähentäjät ja kiertäjät vie sitä sinne sisäänpäin. Eli se, tämä puutteellinen sensorinen ja proprioseptinen palaute, feedback, niin on poikkeava, ja sillä se on yksi iso, varmasti merkittävä tekijä tässä. Eli yksinkertaisesti, eli silloin me nähdään, että se tulee oireita siis selkäydin tasolle, lihastasolle, luustoon.
Ja nyt käydään, niin tässä on tämmöisen Hansfield-työryhmän, kun ne teki lihastutkimusta, mutta myös selkäyden tason tutkimuksia, niin mitä ne totee siellä, niin se on niin kuin koottu nyt tähän yhteen kuvaan. Ja mä tätä kuvaa tulen käymään tässä sitten läpi. Eli puhutaan ensin selkäytimestä, mitä se tarkoittaa, kun se ylemmän liikehermon puutteellinen inhibiittio, esto tänne alemmaksi, niin on häiriintynyt, niin se mitä se tarkoittaa, niin tässä oikealla puolella on tämmöinen Edgerton työryhmä, joka on myös tutkinut näitä, ja kun normaalisti pitäisi olla, niin kuin tässä on vasemmalla puolella kuvassa, että silloin kun on normaalit aivot ja normaali säätely, niin kun lihas aktivoituu, niin supistuu, niin se lyhenee, ja toinen puoli ja sit rentoutuu, niin keskimmäisessä näkyy se, että ne aktivoituu samanaikaisesti, eli puhutaan tämmöisestä kokontraktiosta, eli sekä koukistaja että ojentaja aktivoituvat samanaikaisesti, ja tämä voi vielä tapahtua eri nivelten tasolla. Ja tämähän tekee tietenkin sen, että eriytyneiden liikkeiden toiminta on vaikeaa. Sitten palataan pikkusen tähän, että mistä tämä niin kuin tulee. Että jos ajattelet selkäytimessä, milloin sikiöaikana selkäytimessä on sikiön liikkeet, jotka äitikin tunnistaa. Niin nehän tulee sieltä, puhutaan tämmöisistä epigeneettisistä keskusverkostoista. Ja siellä sikiöllä on 20 raskausviikolla kaikki ne liikkeet, mitä vastasyntyneenä on. Ja sitten tosiaan pitkään mietittiin, että mikä tämä tämmöinen hermoverkko on. Ja tiedetään, että siellä on, ja me pystytään sähköllä stimuloimaan sieltä lannenranka kakkosen kohdalta niin näitä generaattoreita niin, että me saadaan sinne semmoinen staattinen liike, noin 20 hertsiä staattinen liike, ja kun me lisätään virravoimakkuutta, niin sinne alkaa tulla vuorotahti. Eli nämä tuottaa sen automaattisen liikkeen, mikä sitten vastasyntyneelläkin on. Eli rytmiset automaattiset liikkeet, eli syöminen, imeminen, pureminen, nieleminen, hengitys ja liikkuminen, totta kai sitten myöhemmässä vaiheessa, sitten kun kehitys etenee, aivojen kehitys etenee ja hermoradat ulottuu sinne aivokuorelle asti, niin silloin tietenkin niin tulee se ylempi säätely siihen mukaan, mutta periaatteessa nämä tuottaa tämmöiset rytmiset liikkeet. Eli jos ajattelee vaikka armeijassa, kun kävellään, otetaan se tietty rytmi, ja tietyllä rytmillä nämä ikään kuin toimii automaattisesti. Ja se, mitä nämä tarvii, niin nämä tarvii sieltä jalkapohjasta, sitä proprioseptista, siis sekä jalkapohjasta että totta kai lihaksista proprioseptista palautetta. Et ajatellaan totta kai ylempi säätely, sillä on myös vaikutusta, mutta enemmän ajatellaan nykyään, että siellä periferiasta tulevassa, eli raajoista tulevalla informaatiolla on isompi merkitys. Ja siellä tosiaan on tämmöiset rytmigeneraattorit, eli siellä on oikealla puolella on koukistaja, ojentaja, rytmigeneraattori, jossa on sitten välittäjähermot, ja sitten vasemmalla sama, ja sitten ne toimii yhteen, ja sitten on vielä olemassa tuonne, että jos me ajatellaan tuonne, sitten että kädet tulee vuorotahti mukaan. Mutta nämä ikään kuin tuottaa sen vuorotahdin, ja se, että nämä silloin sikiöaikaan, niin ne toimii ilman sensorista palautettakin. Eli ne tuottaa, se on sisäsyntyinen. Ja tässä on niistä, että ajatellaan, että tämä kuva on nyt piirretty, tämä on tämän Rybakin artikkelista, mutta tämä Duodeckin meidän ratsastusterapia-artikkelista,
niin nämä toimii oman puolen sensorisen palautteen mukaan, ja että siellä on rytmigeneraattorit, jotka säätää alaraajojen ojennus-koukistuslihasten aktiviteettia, ja sitten siellä on tämmöiset liikegeneraattorit, jotka sitten kontrolloi, rytmigeneraattorit kontrolloi näitä liikegeneraattoreita, eli sen informaation tuovat sieltä, mikä tulee alhaalta tai aivojen alueelta. Ja rytmigeneraattorit muuttaa kävelyn vaiheita sen tiedon perusteella, mikä syntyy, kun jalkapohja osuu alustalle. Ja meillähän on niin kuin latentit mallit, niin kuin Harri jo puhui tuossa siitä, että et aivoissa on ennakoiva malli, niin meillä on latentit mallit kaikista liikkeistä aivoissa ja selkäytimessä. Se täytyy vaan niin kuin aktivoida sieltä. Aktivoida eli sitten kun lapson syntynyt. Mutta muun muassa kävelyheijaste on se, että me katsotaan, että nämä keskusgeneraattorit siellä toimii. Ja kävelyheijastehan tulee siitä, kun me laitetaan lapselle jalkapohja alustaan ja paino vähän sinne päkiälle, niin se lähtee käveleen. Eli tämä on noin vastasyntyneestä yhteen ikäkuukauteen. Ja sen jälkeen sitten ajatellaan näin, että noin 3 kuukauteen asti tämä säätely olisi niin kuin melko tavalla geneettistä. Toki lapsethan alkaa kehittyä jo varhemminkin ja silmäkäsi koordinaatio sieltä, mutta tämmöisistä hermoverkoista sitten yrityserehdys, niin aletaan tuottaa niitä oikeita hermoverkkoja, mitä tarvitaan sitten eri liikkeisiin. Ja sehän me tiedetään, että kehitys on kefalokaudaalinen, eli päästää raajoihin ja vartalosta raajoihin. Ja sitten stabiliteetti on tärkeä, stabiliteetti, ja sitten tulee liike, eli asennon hallinta on tärkeä. Mutta tässä sitten vielä mä puhun tästä lihastason ongelmasta. Eli nyt selkäytimessä oli se, että siellä oli se kokontraktio, eli lähettää samanaikaisen aktivaation koukistajan ja ojentajaan. Ja se, mitä se sitten tekee lihastasolla, niin se muuttaa kokonaan sen lihaksen toimintaa myös. Eli lihakset on myös muovautuvat. Eli käyttö määrää lihaksen rakenteen, ja koska siellä on liikettä vähän, se lihaksen koko pienenee, lihaksen rakenne muuttuu, ja sitten taas toisaalta se palaute siitä lihaksen toiminnasta sinne keskushermostoon vähenee. Eli tapahtuu lihassolun surkastumista, puhutaan tämmöisestä käyttämättömyysatrofiasta, ja sitten ihan lihaksen sisällä olevat komponentit, niin lihas ikään kuin jähmettyy. Eli sinne alkaa pikkuhiljaa muodostua se eli kun lihakseen ei tule sitä liikettä, lihaksen rakenteet, aktiinimyosiini, jotka sitä pumppaa, niin ne jähmettyy ja siitä tulee sitten, että lihakset lyhentyy ja liike vähenee ja koko tämä hermolihasyksikkö surkastuu. Ja ajatellaankin, että esimerkiksi hemiplegialla on paljon keskusteltu siitä, että enemmän kuin se aivovaurio, niin on se, että siellä on liian vähän liikettä siellä distaalisesti, että se on enemmänkin sen käyttämättömyyden aiheuttama esimerkiksi nilkkanivelen kontraktuura, tai siis että se niin kuin jähmettyy johonkin asentoon. Eli tosiaan lihaksen biomekaaniset ominaisuudet muuttuu, ja tämä näkyy jo nyt näissä uusissa tutkimuksissa, näkyy jo 1-2-vuotiailla CP-lapsilla. Sitten tässä on vielä se, että ne tosiaan noi lihaksen sarkkomeerit niin kapenee ja enemmänkin niin kuin sitten sinne tulee vedytystä sinne jäänteisiin. Tässä on tämmöinen kuva, tämä on tämmöinen kuin PLS-työryhmänsä kanssa niin tutki niin kuin
makroskooppisesti normaaleja lapsia ihan pienestä pitäen, niin kuin tässä on 5 vuotta, 10 vuotta ja 15 vuotta. Ja sitten katso sitä lihaksen kokoa makroskooppisesti. Ja sitten tässä oikealla puolella on sitten, tässä on tämän Ines van der Kerkhoffenin tutkimuksista tai Löwenistä, niin miten niin kun, tässä on CP eli HEMI, GMFCS1, niin miten sen rakenne. Ja nyt mä kerron vaan tässä näin, että tämä skaala, kun se täällä on, tuossa kohtaa on 50 millimoolia, tämä on niin kuin tuolta pohjelihaksesta, mediaalisesta pohjelihaksesta, niin, ja tuossa 100, niin täällä ei edes ole sitä 50 vielä. Ja sitten tässä näkyy ero siinä, että on GMFCS kakkosta ja kolmosta, että niillä on heikompi, tai siis vielä lihasvoima heikompaa. Nyt mä katson, meillä on ehkä tämmöinen 7 minuuttia, käyn läpi tätä. No, eli mitä kuntoutuksessa on huomioitavaa? No ainakin se, että jos me nähdään jo vuoden kahden ikäisellä lihaksissa muutoksia, meidän täytyy vaan aloittaa se kuntoutus mahdollisimman varhaisesti. Ja niin kuin tässä on tämä Martin et al., eli jos siellä ei ole aktiivista käyttöä, eli me tarvitaan se aktiivinen liike sinne, ja me tarvitaan se, että paino on jalan päällä tai tukeudutaan siihen käteen, että sinne tulee informaatio sinne selkäytimeen ja aivoihin. Ja se, että me tiedetään, että kaikki on muovautuvat, aivoselkäydin ääreishermosto, lihaksisto, niin liike on lääke, jota sitten meidän pitäisi, ja ainoa tapa, mitä me saadaan, on se, että meidän pitäisi saada se semmoinen aktiivinen ote. Kun puhutaan, että arki kuntouttaa, niin me tarkoitetaan sitä sillä, että se lapsen kuntoutus pitäisi toteutua pitkälti niissä aidoissa arkitilanteissa. Eli koska me pystytään vaikuttamaan kuntoutuksessa niin kuin solutasolta ihan sinne yhteisöön, yhteiskuntatasolle, niin meidän pitää aloittaa se ajattelu niin, että miten me ohjataan vanhempia tällaisen lapsen kanssa, kun me tiedetään, että on jonkunlainen puolioire. Sehän ei haittaa, vaikka ei diagnoosia ole, mutta meidän täytyy antaa sille lapselle se mahdollisimman rikas niin kuin ympäristö, missä se lapsi on, ja tietysti vanhemmille se tieto siitä, että tarvitaan monipuolista leikkiä, erilaisia leikkiä, ja mistä on motivoitunut, ja tehdään sille lapselle se tilanne sellaiseksi, että lapsi pystyy siinä touhuamaan. Ja sitten me voidaan tietysti, esimerkiksi tässä on ihana tämä kyykkyasento, mikä on aivan erinomainen leikkiasento, sitten venyttää niitä pohkeita ja reisilihaksia ja pakaralihaksia, tasapainon kannalta tärkeä. Ja sitten se, että me saadaan riittävä määrä niitä toistoja, ja se on ainoa, että arkitilanteissa me saadaan sitä kuntoutusta sisällytettyä arkeen. Että on eri asia, kun on terapiakerrat, mutta sitä harjoitusta pitää olla arjessa. Ja yksi tärkeä on tässä näin tämä asentokontrolli, eli jos hemilapsi ei tukeudu käsi yläraajaansa, niin se tarkoittaa, että sillä on huono proprioseptiikka siinä. Eli silloin sitä kättä, siihen käteen pitää antaa erilaista ärsykettä, tuntotietoa, millä me sitä parannetaan niin, että se lapsi oppii tukeutumaan siihen. Eli vasta sitten, kun se lapsi pystyy tukeutumaan ja ponttaamaan, niin me voidaan niin kuin olla varma siitä, että se tuottaa itse sen määrän sitä aistitietoa sinne, mitä tulee tarvitsemaan. Ja sitten yksi asia on tämä jalkojen välissä istuminen, kun aina sanotaan, että ei ole suositeltavaa, niin tämähän kuuluu ihan normaaliin lapsen kehitykseen, mutta tietenkään ei koko aikaa. Mutta lapsi valitsee sen asennon, missä käsien käyttö on kaikkein niin kuin helpointa. Ja käsien taitojen kannalta niin lapselle pitää löytää sellainen istuma-asento, missä
on ikään kuin asennon hallinta hyvä istuessa ja sitten käsien käyttö ja erilaiset leikit, harjoitukset onnistuu sitten ja jos lapsi ei muuten pysty, niin se täytyy tukea. Pitää olla erilaisia tuettuja tuoleja. No sitten mä vielä tästä apuvälineistä. Apuvälineet on tärkeä, koska apuvälineiden avulla me saadaan se arki toteutettua. Ja se, että pitää olla oikean kokoiset, oikeanlaiset apuvälineet, että se toimintakyky arjessa on hyvä. Ja sen takia esimerkiksi seisomateline on erinomainen, tätä me suositellaan jo 1-vuotiaasta lähtien, eli normaalisti kun lapsi nousee seisomaan. Eli että se luusto alkaa vahvistua. Lonkkamaljakko kehittyy sillä tavalla, että kontatessa kehittyy lonkkamaljakon takaosa ja seistessä toi sivuosa. Ja me nähdään se meidän lapsissa, jos koko ajan paino on siellä ei-hemmipuolella, niin siinä on puoliero lonkissa. Eli me pystytään yhdellä seisomatelineellä niin tekemään päivittäiset venytykset nilkkaan, polviin, lonkkiin. Me saadaan proprioseptiikkaa sieltä molemmin puolin, eli että nivelet aistii sen symmetrian ja se, että suositeltavaa on, että se on se 5 kertaa viikossa 30-60 minuuttia. Voi olla päivittäinkin jollekin lapselle, niin kuin tässä kuvassa, niin se voi olla se tapa leikkiä, että missä on tukevin asento vartalolle, että kädet onnistuu, käsien kanssa onnistuu leikkimään tai kädet on leikissä mukana. No sitten tosiaan, niin jos muuten, niin erilaisia toimintohetkiä. Nämä kuvat on otettu tuolta pienet kädet käyttöön, mikä on meidän toimintaterapeutti Sari Korhosen ja Kati Tammivuoren tekemää opinnäytetyö, joka on aivan erinomainen. No sitten mä muutaman otan tässä, kello on nyt jo, muutaman otan, eli mitä kuntoutuksessa on huomioitava sitten. Meidän täytyy miettiä, että jos on vuorotahdin vaikeus, että mistä se johtuu? Johtuuko se siitä, että selkäytimessä, että pystyykö se lapsi vuorotahtiin? Jos sikiö aikanaan on ollut vuorotahti, että äiti tietää, että lapsi on potkinut, että sieltä on tullut yksittäinen potku, niin silloin me tiedetään, että kyllä se on siellä se vuorotahti ollut. Ne pitää aktivoida. Millä me aktivoidaan se? Meidän täytyy jotenkin keksiä niitä, millä me saadaan alarajoihin vuorotahtia. Ja toinen on sitten se, että me saadaan sinne, jos siellä on spastisuutta, niin totta kai me voidaan spastisuutta ottaa pois joko rentouttavalla sähköllä tai lääkkeillä tai potoksilla. Mutta sitten millä me saadaan sitä aktiivisuutta sinne, niin se on, että pitää stimuloida, saada proprioseptista tietoa sinne ja sitten, että tulee ihan kunnon agonisti, eli koukistusojennusharjoitukset sinne lapselle. Ja silloin, jos meillä on aktiivisen liikkeen löytämisen vaikeus, niin silloin me voidaan käyttää vibraa. Lykrovaatteet auttaa siihen, että tulee, se tuntotieto paranee ja voi olla, että asennonhallinta paranee. Ja sitten me käytetään tosi paljon sensorisen tason sähköstimulaatioa näillä lapsilla, että ne löytää sen eriytyneen liikkeen. Että siis tyypillistä on CP-lapsella tämmöisellä diplegialla, että kun pyytää, että koukista nilkkaa, niin koukistuu koko jalka. Voi olla, että koukistuu molemmatkin jalat, mutta ne oppii, kun sitä lähtee järjestelmällisesti harjoittamaan eriytyneitä liikkeitä, lonkka, polvi ja sitten lonkkapolvi ja nilkka. Tässä on sitten kontraktuurahoidosta vielä, niin mehän käytetään näitä lastoja. Et yksi asia on se, että kun liikeradat pysyy auki, niin me voidaan minkä ikäisenä tahansa, vaikka 15-vuotiaana, harjoitella vaikka ranteen liikettä. Ne voi oppia sähkön kanssa ranteen dorsiflexion. Eli yksi poika, joka näki unta vuoden, että oikeanpuoleinen hemi, että pystyykö hän ajaa mopolla, että pystyykö hän kaasuttamaan. Niin kun motivaatio oli riittävästi, niin me saatiin sähkön kanssa ranteen koukistajien tai ranteen ojentajien treeni, niin
hän sen mopokortin sai ja siihen oli erittäin tyytyväinen. No sitten tietysti meillä on vielä, sitten kun konservatiiviset hoidot ei enää riitä, niin sitten meillä on neuroortopedia ja siihenkin liittyy sitten postoperatiiviseen kuntoutukseen, niin liittyy paljon sitä tarvitaan sitä proprioseptista tietoa. Eli yhteenvetona mä voin sanoa, että kaiken uuden liikkeen oppimisessa me tarvitaan sensorinen palaute. Ja me nähdään se siinä, että kun saa lapsi, vaikka 13-vuotias, saa aivoinfarktin ja tulee hemi, niin saattaa olla niin, että hän pystyy tuottamaan ne kaikki liikkeet, mitä hänellä oli ennen. Tokihan se vaatii enemmän, kun se tunto kädessä on huonompi. Hän ei pysty välttämättä paikallistamaan kosketusta, mutta hän pystyy tuottamaan ne liikkeet. Mutta uuden taidon oppimisessa, niin hän ei pysty ilman sensoriikkaa oppimaan uusia taitoja siihen hemipuolelle, ellei ole näkö voimakkaasti mukana ja sitten se sensorinen stimulus. Hyvä. Mä sanon kiitos tässä kohtaa. Menikö pitkäksi? Kiitos. Kiitos Helena. Aivan loistavasti. Me muutamassa minuutista niin välitetä. Mä käynnistin tuohon chat-kenttään tuommoisen kyselyn. Me tarvittaisiin aina palautetta siitä, että mitenkä webinaari on lisännyt tätä tietoisuutta CP-vammasta ja tällä kertaa sitten liikeaistista ja sen vaikutuksesta CP-vammaan. Jos käytte nopeasti täppäämässä, niin me saadaan vähän dataa sitten siitä, miten on mennyt. Mutta nyt olisi aika kysymyksille. Tuolla chatissa onkin jo jonkin verran käyty keskustelua. Kiitos Harri, olet siellä vastaillut, mutta saitko Kari vastauksen kysymyksiin? Siis sulla oli muutamakin hieno kysymys siellä. Tuossa oli ehkä semmoinen, mikä nousi esiin ja mistä ollaan Helenankin kanssa puhuttu, on tämä spastisuus ja liikeaisti. Niin olisitko halunnut Harri tiivistää vielä tämän teidän chat-keskustelun, että miten se spastisuus ja liikeaisti? Mikä se niiden suhde on? Joo, siellä kysyttiin, että miten se vaikuttaa liikeaistiin, että voiko se jopa häiritä hiusverisuoniston toimintaa. Niin periaatteessa kyllä, varmastikin voi näin käydä, etenkin jos on hyvin pitkäkestoisia spastisia supistuksia lihaksissa, että no, ihan terveilläkin ihmisillä tiedetään, että noin 20% maksimivoimasta, kun lihas tuottaa, niin verenkierto itse asiassa tyrehtyy lihakseen. Sen takia me, jos pidetään staattisesti puristusta yllä, niin se lihas väsyy nopeammin kuin dynaamisessa liikkeessä, milloin se on, veri pääsee välillä huuhtomaan sitä lihasta. Niin periaatteessa se voi, pahimmillaan se voi johtaa jopa ihan tämmöiseen veren puutteeseen, hapen puutteeseen, mikä voi neuropatiaa aiheuttaa siellä periferiassa, mutta en itse tiedä siitä sen enempää, mutta mekanismina kyllä, mutta se oli mielenkiintoinen pointti, tuli siitä kuitenkin se, että tämmöiset relaksoivat lääkkeet voi parantaa liikeaistia ja sehän olisi meille siellä lastensairaalassakin yksi juttu, mitä voitaisiin katsoa, kun me nyt saadaan se nilkan proprioseptiikkatesti sinne käyttöön, niin jos esimerkiksi käytetään botoksia, niin miten se sitten vaikuttaa tähän aistikykyyn, että se on yksi mielenkiintoinen kysymys, että siinä tiivistettynä. Haluatko Helena kommentoida vielä? Mä en edes tiedä, mikä se kysymys oli. No ylipäänsä siitä, että miten se spastisuus vaikuttaa liikeaistiin ja miten taas liikeaisti spastisuuteen, niin tämä on ehkä semmoinen, mitä voisi vielä kurkata läpi. Siitähän keskustellaan paljon nykyään, että mikä se spastisuus yleensä on. Koska jotkut on sitä mieltä, että mitä enemmän me annettaisiin sinne pienenä jo sitä sensorista stimulusta, niin sitä spastisuutta ei pääsisi tulemaan. Ja toinen on se, että jos saa vuorotahdin sinne, niin sekin helpottaa, koska liike rentouttaa. Eli joka ikinen kerta, kun aivot on säätänyt niin, että meillä on vahvempi säätely niin kuin koukistajiin, eli silloin, kun lihas koukistuu, niin menee aina vastapuolelle
normaalisti se estovaikutus. Ja koukistajissa se on niin kuin tuplaten sinne, siis että kun koukistus on, niin menee tuplaten estovaikutus ojentajiin. Kun sitten taas kun ojennetaan, niin on vain ikään kuin yksinkertainen estovaikutus koukistajiin. Ja tämä on niin kuin sellainen, että on mietitty, että jos sinne saadaan liikettä, että joka ikinen kerta kun tulee liike, niin toiselle puolelle menee estovaikutus. Eli semmoinen rytminen liike on yksi. Mutta varmaan niin kuin lääkkeistä ja tietysti se, että silloin kun se spastisuus on niin jähmeä, siis sillä tavalla, että se häiritsee liikettä, niin mehän nähdään se, että jos on lapsi, jolla on motorisia taitoja ja pystyy tuottamaan, niin ne taidot kyllä siinä lähtee taas edistymään. Ja siihen me kuitenkin yleensä lisätään se sähkö vielä, että tulee semmoinen vielä vahvempi semmoinen sensorinen stimulus. Ja ehkä tämä spastisuuteen vielä lisäksi, että siinä on tavallaan kaksi eri mekanismia, miten se voi syntyä. Yksi on se tällä hyperrefleksia, eli se on tällainen neuraalinen, se on just tämä Pedro Valada on sitä tutkinut siinä interventiossa, itannut tarkasti myös sitä puolta. Mutta siinä tavallaan, se on niin kuin Helena tuossa puhui, niin aivot ottaa kontrollin siitä selkäydin tason säätelystä, ja jos tämä ei tapahdu kunnolla, niin tämä venytysheijaste refleksi voi olla liian voimakas, ja siitä sitten kun nämä proprioseptorit aktivoituu lihaksessa, niin se yliaktivoi sen lihaksen, ja silloin tulee tämmöinen spastisuus, ja siitä tulee semmoinen kierre, että sitten se aktivoi enemmän, ja sitten jää päälle se spastisuus neuraalisesti, mutta sitten toinen on tällainen niin kuin rakenteellinen kontraktuura tai joku muu rakenteellinen jumi siellä lihaksessa, joka sitten vaikka kävelyn aikana aktivoi sen heijasteen ylivoimakkaasti sen takia, koska se lihas ei yksinkertaisesti veny normaalisti siellä, kuten sen pitäisi. Lihaspinnallithan reagoi hyvin herkästi pieniinkin muutoksiin ja sitten sitä kautta lähettää tämmöisen eksitoivan viestin sinne selkäytimeen, että nyt pitäisi supistua sen lihaksen. Ja toisaalta myös sit CP-vammassa kävelyssä etenkin, niin tätä spastisuutta jopa pystytään hyödyntämään, eli se on myös hyvä asia. Eikä jotkut pystyy kävelemään sitä, koska kyllä. Se refleksi tuo voimantuoton sille oikealle hetkelle myös CP-vammassa. Että tavallaan välttämättä aina ei ole mielekästä normalisoida ikään kuin sitä kävelyä, vaan miettiä sen yksilön kannalta, että mikä on se optimaalinen voimantuottotapa hänelle. Tämä on yksi, mitä just Juha-Pekka Kulmala tutkii parhaillaan. Että siitä varmasti saadaan tulevaisuuteen myös vähän vinkkejä, että miten sitä kuntoutusta ja kävelyn liikkumista jotenkin kannattaa suunnata sitä spastisuuteenkin liittyen. Että koska kannattaa potoksia käyttää ja koska ei. Se on ehkä se tärkeä juttu siinä. Kyllä. Kiitos. Tästä kun mainitsit Pedro, niin kerrotaanko vielä, Julia, sulla oli helmikuussa väitöstilaisuus, onko siinä mahdollista tulla kuulemaan sitä linjoille? Ei kuulu. Kummallista. No niin, nyt kuuluu. Nyt, okei, no niin. Joo, eli tulee etälinkki 9. päivä helmikuuta perjantaina kello 13. Niin sitten kun on linkkiä, niin voi laittaa sitä jakoon. Mahtavaa. Onko joku, mistä me löydetään, jos täällä kuulijat haluaisi osallistua, niin mistä he löytäisi tietoa, mihin se linkki tulee? Aalto-yliopiston sivuille. Sieltä ainakin löytyy sitten. Loistavaa. Ja sama homma, tiedättekö te sitten, Pedrolla oli maaliskuussa se väitöstilaisuus, niin onko tietoa, että onko tässä etäosallistumismahdollisuutta? Joo, Pedron väitös on 8.3. Jyväskylän yliopistossa, mutta en ole ihan varma siitä linkistä vielä, että tuleeko, mutta yritetään järjestää. Kyllä mä voin sen yrittää muistuttaa, että se olisi ihan hyvä tämän tyyppisessä väitöksessä, kun on paljon kiinnostusta muutakin kuin vähän kauempaakin sitten, niin yritetään järjestää, mutta se löytyy myös Jyväskylän yliopiston sivuilta, jos hakee väitökset, niin sieltä varmaan löytyy sitten Pedronkin väitös. Se on, kieli on englanti siinä, mutta varmasti, jos kielitaitoja löytyy, niin pysyy mukana siinä. Ja Pedrosta on itsellä. Sulla on kanssa englantikieli vai? Joo. No niin.
Katsotaan, pysytäänkö me kärryillä. Tuossa Pedrossa on tulossa haastattelu myös CP-lehteen, se varmaan heinäkuun CP-lehdessä julkaistaan, että kun hän nyt kerran Suomeen tulee, niin napataan hänet kiinni ja kerrotaan sitten tarkemmin vielä tästä hänen tutkimuksen aiheesta ja tuloksista. Sitten tässä oli yksi kysymys oli siitä, että saako näitä dioja mahdollisesti. Me ollaan aina joskus tehty sillä tavalla, että ne olisi jaossa hetken aikaa meidän verkkosivuilla. Mites puhuja tuumaa? Joo, voin laittaa PDF, semmoista handout-versiot vaikka tulemaan sulle päin. Mahtavaa. Eli, ja käy Helena nyökytteli kanssa. Hyvä. Laitetaan ne tuonne meidän verkkosivuille osoitteeseen cp-liitto.fi/oppaat. Ja sinne tulee myös sitten linkki tähän webinaarin tallenteeseen. Ja tässä oli toimintaterapeutti joka, tai opiskelija, joka oli tätä kysynyt, niin mä vinkkaan vielä, mä laitoin tuohon chat-kenttään. On tulossa tämmöinen Ruotsissa järjestettävä webinaari COOP:stä, eli Cognitive Orientation to Daily Occupational Performance. Tämä on siis maksuton webinaari 7.2. Suosittelen vahvasti menemään sinne, jos ette siitä ole vielä kovin perehtynyt. Tämä on myös semmoinen CP-oireyhtymään hyvin, ja myös meningon myöleseeleen, niin kannattaa mennä kuulemaan. Siellä oli ilmoittautumislinkki chatissa. Tässä oli paljon hyviä kysymyksiä chatissa. Spastisuudestakin oli lisää. Mä luulen, että tästä me saadaan napattua lisäaiheita siihen, mitä me tullaan seuraavissa webinaareissa tai lehdessä käsittelemään. Mutta yksi kysymys, mitä pohdin tässä, että voitaisiin sivuta tässä toimintakyvyn romahtamisesta, sitä sivuttiin, niin onko teillä ajatuksia siitä, että mitä tämä toimintakyvyn myöhempi romahtaminen konkreettisesti voi tarkoittaa ja mistä se voisi johtua? Oletteko te törmänneet tutkimuksessa sellaisiin seikkoihin, mitkä tätä selittäisi? No, mä voin kommentoida, että en tiedä aiheesta sen enempää, enkä ole tähän törmännyt, mutta kyllähän se niin on, että siellä aivojen yhteyksissä ja toiminnassa niin koko ajan siellä tapahtuu muutoksia ja kehitystä ja yhteyksiä syntyy ja katoaa ja niin poispäin, että vaikka se lapsuuden aika onkin sitä kaikista tiiveintä kehittymisaikaa, niin kyllä siellä niin kuin myöhemminkin tapahtuu ja ehdottomasti lisää tutkimusta tarvittaisiin myös aikuispopulaatioissa. Ja ehkä siinä jotenkin, jos ajatellaan sitä kävelykykyä tai liikkumiskykyä, niin murrosikähän on ja kasvu on haaste, koska tulee painoa lisää ja niin kuin tästäkin kävi ilmi Helenan esityksestä, että se itse lihas on heikompi CP-vammassa usein ja silloin tämä ikään kuin reservi tuottaa voimaa siellä lihaksessa, etenkin jos sitä ei kuntouteta, niin se rajat voi tulla vaan vastaan ja sitten vaivutaan esimerkiksi sinne crouch-gateen ja voi olla, että sitten kävely ei myöhemmin onnistu ollenkaan, että siinä, no mitä aikaisemmin ollaan liikkeellä ja yritetään kuntouttaa, sitten paremmaksi reservi saadaan sitten ikään kuin siellä. Meillä on tiettyjä lihasryhmiä, jotka on etenkin alttiita kävelyn kannalta sitten, että ollaan ikään kuin siellä aika lähellä sitä voimantuoton reserviä jo nuorempana tai lapsena, ja sitten kun painoa tulee lisää, niin se voimataso ei riitä, eikä kerkeä adaptoitumaan siihen. Ja vaikka tämmöinen romahdus tapahtuisi, niin se ei välttämättä ole lopullista, niin kuin Julia sanoi, niin kyllä sitä pystyy varmasti ainakin joissain tapauksissa sitten myöhemminkin kuntoutuksella, jos vaan motivaatiota riittää. Niin. Mutta täällä tuli kommenteissakin se haaste, että se on työlästä se kuntoutus. Kuntoutus ja vaatii vanhemmilta paljon ja tukea tarvittaisiin siihen. Että. Mutta, ja yksi tekijä on se, että me löydettäisiin niin kuin henkilökohtainen kuntoutussuunnitelma, tiedettäisiin mahdollisimman hyvin, että mikä on se juuri tällä potilaalla, niin sitä kautta ehkä sitä voidaan kohdentaa vielä paremmin ja paremmin hyödyntää näitä resursseja.
Joo, mä vielä sanon tähän erittäin hyvä jo. Se, että kyllä jokaisella pitäisi, kun lihas on luotu liikkumaan, nivelet on luotu liikkumaan, liikkuminen virkistää aivoja, niin pitäisi jokaiselle pitäisi löytyä joku liikkumismuoto, siis semmoinen oma harrastus. Ja uinti on yksi sellainen. Mä oon itse vetänyt CP-uinteen monta vuotta, ja siellä oli siis tämmöisiä GMFCS, nelosia ja vitosia, jotka heitettiin sinne altaaseen ja vähän aikaa räpisi vesi siellä ja sitten vaan sieltä nousi ja sitten ne alko uimaan. Ne saattoi olla puoli tuntia siellä altaassa. Ja se on niin hirveän hyvä, siis hengityksen ja verenkierron kannalta myös. Eli lihaksia pitää käyttää. Ja silloin, niin kuin sä toit esiin, että jos jo pienenä todetaan, että niissä on eroa, tosiaan, että ne tuottaa, mä muistan tämmöisen tutkimuksen, että 6-vuotiaana niin 60% lihasvoiman tuotto on 60% niin kuin normaalista. Normaalin 6-vuotiaan lapsen lihastuotosta. Että sitten kun se tavallaan käyttämättömyys lisääntyy, lihasten käyttämättömyys, niin siinä voi jossain kohtaa tulla romahdus. Hyvä. Me ollaan muutama minuutti yliajalla, ei olla pahasti vielä, niin päätetään tämä webinaari tähän. Lämpimät kiitokset, Harri, Julia ja Helena. Tämä oli valtavan kiinnostavaa ja varmasti aiheesta voitaisiin jatkaa keskustelua vaikka kuinka pitkään, mutta päätetään tänään tosiaan tähän. Suuri kiitos. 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 Moi moi. Jatko. Samoin. Kiitos kaikille.